Ja tervetuloa taas Paljon puhetta tyhjästä podcastiin. Kuten viimeksi puhuttiin, niin jatketaan tätä meidän salaliittotrilogiaa tänään. Eli tosiaan teidän tutut keskustelijat täällä, eli Antti ja Jouko. Jutellaan näistä salaliittoasioista ja tänään mennään pikkasen tämmöisiin niin kuin epämääräisempiin keisseihin, kuten puhuttiin siinä ekassa jaksossa ja sitten seuraavassa jaksossa päästään niihin, mitä on todennettuja salaliittoja. Eli sillä on syynsä, miksi näitä salaliittoteorioita rakennellaan, koska ihmisillä on aina niin kuin informaatio liian vähän. Koska on, suuri osa informaatiosta on kuitenkin pimitetty tavallisilta kansalaisilta, esimerkiksi tiedustelun tai sotilassalaisuuksien tai teknologian niin kuin firmojenkin ihan yrityssalaisuuksien kautta. Ja sitten tämä sanonta, totuus on tarua ihmeellisempää, se pätee joskus. Aina välillä se pätee aika joskus hyvinkin. Pätee, että se ei vaan selityksenä tyydytä. Mm. Niin. Näinhän se on. Ja tänään käydään tämmöisiä kuuluisia vähän niin kuin avoimia keissejä, mistä on paljon salaliittoteorioita. Ja musta ei ole oikeastaan parempaa paikkaa aloittaa tätä hommaa kuin JFK. Eli John Fitzgerald Kennedy ja hänen salamurhansa Dallasissa vuonna 1963. Mm. Eli siinähän niin kuin peruspalaset on vähän niin, kuin niin, että oli Lee Harvey Oswald, entinen sotilas ja myös kommunistisen puolueen jonkinlainen aktiivi tai sosialisti aktiivi Yhdysvalloissa, joka sitten niin kuin, tämä on se, mitä varmasti tiedetään, niin oli tämmöisessä kirjavarastossa sen kuudennessa kerroksessa. Ja niin ainakin todennettujen tietojen mukaan ilmeisesti ampui 3 laukausta noin 7 sekunnissa. John F. Kennedyn avoautoon, jossa hän oli matkustamassa. Tai official narrative mukaan hän ampui 3 laukausta, niin, mutta kyllä. Tästähän on sitä spekulaatiota, että kuinka monta niitä ampuja nyt olikaan oikeasti. Kyllä joo, se spekulaatio on myös siitä lähtenyt käyntiin, koska Lee Harvey Oswaldhan tapettiin melkein heti pidätyksen jälkeen oikeustalon vai poliisitalon ovelle. Mm. Ja nyt en muista tätä Lee Harvey Oswaldin ampujan nimeä. En mäkään, mutta se, eikö se ollut, sillä oli jotain yhteyksiä mafiaa missiin? Taisi ainakin olla joo. Ei sitten varmaan kukaan ihan kadun tallaa ja lähde tuosta noin vaan niinku poliisi saattuessa olevaa rikollista, niin. Joka on just tehnyt korkeimman profiilin salamurhan niin kuin noin 100 vuoteen Yhdysvalloissa, niin lähde sitä niinku ihan tuosta noin vaan ampumaan. Eli kyllä tietysti jotain yhteyksiä varmasti johonkin suuntaan on. Hänkään ei sitten puhunut koskaan. Näitä tosiaan avoimia arveluita on sen takia myös paljon, että John F. Kennedyllähän oli aika paljonkin erilaisia vihamiehiä. Mm. Et kun hän oli muun muassa tämän Sikojenlahden maihin nousun takana, josta voidaan puhua ensi jaksossa, koska se on todennettu salaliitto, joka olisi siis tapahtunut Kuubaan. Niin Kuuba ei tykännyt. Hän oli antikommunisti, joten Neuvostoliitolle siihen aikaan 60-luku vielä tietysti ohjuskriisit, kaikki tämä niin kuin jännite päällä, niin iso kohde. Hän oli myös, ja niin kuin hänen veli Robert Kennedy, hän tapettiin myös. Ja ilmeisesti tämä tappaja oli kytköksessä mafiaan. Koska John F. Kennedy laittoi valtakunnan syyttäjän Robert F. Kennedy jahtamaan Yhdysvaltain mafiaa, jolla oli yhteyksiä työväenliikkeeseen, jotka on hyvin hämäriä yhteyksiä nekin, mitä ei ole pystytty hirveästi todentamaan, mutta esimerkiksi tämä Jimmy Hoffan katoaminen aikana liittyy tähän. Hän oli siis myös mafiajahdissa sisäpoliittisesti tai niin kuin maan sisällä. Eli näitä niin kuin vihamiehiä rupesi kertoa, ja sitten hän vielä piti tällaisia puheita, niin kuin, että vähän niin kuin tämmöistä military industrial espionage, mitä ne on niin kuin military industrial complex. Niin, ja sitten Truman, joka sen ekan kerran niin joo, Truman toi sen ekan kerran esille, mutta Kennedy piti tätä lippua tavallaan yllä, eli hän niin kuin suututti myös sekä tiedustelukoneistoa että tätä niin kuin sotilas
tämmöistä niin sotilas tai sotilas teollisuus sotateollisuuskompleksia, että hänellä oli niinku tämmöisiä maan sisäisiä, maan ulkoisia vihamiehiä ihan riittävä määrä. Mm. Että niitä spekulaatioita on sitten voitu lähteä tekemään siitä, että mitä hänelle kävi. Ja vieläkään hän siitä nyt, siitä tietyllä tavalla on se virallinen narratiivi, että tämä olisi toiminut yksin, tämä Lee Harvey Oswald, että se olisi ollut niin kuin henkilökohtainen, hän halusi olla jonkunlainen työväenluokan sankari, joka tappaa tämmöisen niin kuin antikommunistisen mörön valkoisesta talosta. Mutta koska tässäkin on niitä aukkoja sitten, aika paljon tässä teoriassa, koska hänellä tosiaan oli niitä yhteyksiä sit sinne sosialismiin ja muualle, ja hänellä oli jonkunlainen tukiverkko kuitenkin siinä hommassa, jota ei sitten koskaan kuitenkaan saatu selville. Mutta tosiaan nämä sitten vähän villimmät teoriat meni esimerkiksi siihen, että itse asiassa häntä olisi ammuttu 2 kertaa. Eli toinen on se, että häntä on ammuttu sieltä Lee Harvey Oswaldin suunnasta, ja toinen on sinussa se ruohoinen pieni kukkula, jonka aidan raosta olisi tullut sitten tämmöinen niin kuin pieni savutuprahdus, jonka joku insinööri, joka siellä oli siellä paikan päällä, niin olisi nähnyt ja antanut poliisitodisteena, että kyllä sieltä tuli. Ja tästä on sellainen kuuluisa Bill Hicksin, tämän koomikon tämmöinen komedia, jossa pätkä, jossa on sellainen back and to the left, back and to the left. It's like the bullet is coming right from there, from that grassy knoll. Eli se tosiaan viittasi siihen, koska se Kennedyn pää retkahtaa taaksepäin siinä. Sitten yksi semmoinen, mitä ilmeisesti niinku kovin monet edes, niinku, no esimerkiksi Mike Baker, joka on entinen CIA-agentti, tiedoksi katsojille, että todennäköisesti entisiä CIA-agentteja ei ole, jos olet kerran siinä koneesta. Sieltä ei varmaan ulos tulla edes eläkkeellä. Niin, hän sanoi Joe Roganin podcastissa, että se magic, niin sanottu magic bullet, eli kun ne löysi sen yhden luodin siitä hänen turvamiehen kehosta, joka olisi mennyt niin kuin Kennedyn läpi, joka on melkein kokonaan, niin kuin melkein kokonaan luoti, että käytännössä mahdotonta, että sellainen luoti voi mennä ihmisen läpi niin, ettei se hajoa. Siis oliko se, kun mä muistelin, että, siinä olisi, että se olisi löytynyt niin kuin siitä sairaalapöydältä? Joo, siis mun mielestä, vai löytyykö jonkun niistä vaatteista? Niin siis joku tällainen näin, että joku löysi sen sitten siellä sairaalassa. Jep, siellä sairaalassa löytyi, joo. Joo, ja sitten se oli niin kuin täysin iskemätön luoti. Käytännössä joo. Ja sitten sen lisäksi niitä metallifragmentteja oli John F. Kennedyn kehossa huomattavasti enemmän kuin mitä siitä niin, luodista oli irronnut että, mitään. Että niin kuin se luoti, tai no, jos ajattelee tuota 60-lukua, niin silloinhan oli poliisilla, että, ja on, no on se nyt vähentynyt varmaan nykyään aika paljon, mutta silloinhan oli hyvin paljon tätä näin, että kunhan joku saadaan kiinni, niin todisteet kyllä saadaan keksittyä. Että sehän on, että kunhan me ollaan mies saatu kiinni, niin totta pitää sitten löytyä se luoti. Että sehän on joku hyvin voinut ottaa sen lippaasta niin kuin luodin, tai patruunan, irrottaa luodin siitä ja sitten tiputtaa sen sinne siinä sairaalassa, tai sitten hei, katsos, mä löysin tällaisen näin, että no niin, nyt saadaan yhdistettyä se, niin kuin, mutta että sitten se vaan, no, se toisaalta sanotaan, niin kuin, sanotaan näin, että siinä ei olisi ollut koskaan mitään salaliittoa, että se olisi Lee Harvey ollut täysin yksin. Jep, mutta se olisi ollut kun silti vaan niin kuin planted evidence, tai se olisi niin, niin kuin niin, että tavallaan, että poliisin asettelemaa niin, todistusaineistoa. Just, että tuollainen no todistusaineiston asettelu, jos niin luominen, niin. Se vaan ruokkii tavallaan just tätä tällaista salaliittoteoria-meininkiä. Todellakin, koska kyllähän se saa sitten ihmiset kyseenalaistamaan, etenkin kenet tahansa, joka tosiaan on yhtään enemmän ampunut millään niin kuin aseilla. Koska no, kyllähän sä näet, mitä luodille käy, jos vaikka metsästät, niin sä näet, mitä luodille käy, kun sillä ammutaan lihaa. Yhtään katsot siellä siitä. Tai niin, no, muuten mitä tahansa näitä sarjoja. Tietysti silloin niitä ei ollut. Ja silloin ei ollut, että no, tutkitaanpa nyt tästä. En tiedä, onko Law and Order ollut jo 60-luvulla, mutta mutta joo, siis tosiaan toi, että mut et se ihan, että niinku, kun miettii, että
mikä määrä jenkkilässä on aseita niillä ihmisillä. Niin. Mikä määrä niistä ihmisistä tietää, mitä luodille käy, kun sillä ampuu edes pikkueläintä. Mm. Että eihän sen pitäisi näyttää siltä, kun se näytti. Juu, ei. Et se niinku, tosiaan se oli sellainen, mikä lähti ruokkimaan lisää näitä salaliittoteorioita, että nyt ehkä poliisikin on siinä mukana. Tietysti se, kun on vähän niin kuin, että poliisi on siinä mukana, no Fedit on siinä mukana, eikö FBI ja Secret Service. Mm. Et tosiaan niin nämä salaliittoteoriat otti tuosta sitten kimmoketta, ja kun tosiaan tiedettiin se, että sitten taas niinku, näitä vihamiehiä oli paljon. Mm. Niin tutkimuksillakin oli paljon. Mielestäni se alkuperäinen raporttikin oli joku 1500 konekirjoitettua sivua tai jotain, mikä siitä tehtiin. Et ne oikeasti sukelsi tosi syvälle sitten. Siitä jo niinku joutuu sukeltaa tietysti, koska no Yhdysvaltain presidentti. Kyllä niinku, se perusteellinen tutkimus siellä joka tapauksessa siinä kohtaa tehdään. Mm. Ja niin kun, mitkä on ne tosiaan faktat? No siis kyllähän sillä ne luodireijät siellä selässä oli, että se aika selkeätä käsittääkseni on silloin, että sitä on sieltä takaakin päin ammuttu. Mm. Siitä sitten en tiedä, kun niin kun nämäkin on, mehän ollaan tietysti toisen ja kolmannen käden tiedon varassa, niin eihän sitä voi esimerkiksi tietää sitten, että oliko niitä luodireikiä lisää. Mutta se, että jos niin kun, katsoo sitä, mitä mä oon jonkun verran just niin kuin Roganin vieraissa, nehän monesti puhuu näistä salaliittoteorista JFK:stä, että siinä sen Grassy Knollin, sen niin kuin ruohoisen nyppylän, sen ongelma on se, että siinä oli yleisö ympärillä, ja sitten toisaalta se ei ole mitenkään niin kuin suojainen paikka. Mm. Eli sinne on hyvin vaikea niin kuin piiloutua, etenkin jos Secret Service on koko sen reitin kuitenkin tutkinut ja pitää presidenttiä turvassa. Että se olisi niin kuin hirmu hankalaa sinne mennä, salakuljettaa ase ja ampua sieltä, ja sitten salakuljettaa itsensä se aseen kanssa vielä pois sieltä. Niin se ei ole pelkästään, miten vaikeaa se on, niin se jotenkin on iso vastalause sille, että se olisi ollut. Ja kun tiedetään se, että näitä hulluja, niin sanottuja hulluja asemiehiä on, että niin kuin jos miettii vastaavaa 100 vuotta aikaisemmin, kun Lincoln tapettiin. Tämä John Wilkes Booth, joka hänet tappoi, niin eihän siinäkään ollut mitään salaliittoa taustalla. Se oli vain henkilökohtainen vendetta. No näin, ei sitä voi tietää, siitä on nyt kuitenkin 150-160 vuotta, mutta niinku, todennäköistä, että se oli henkilökohtainen vendetta vaan. Ja kun on näitä tärähtäneitä ihmisiä, että niin kuin, meillä on Suomessakin ollut esimerkiksi 2 kouluampumaista tapausta, joista nyt ei varmaan kukaan lähde salaliittoteorioita tekemään tässä vaiheessa. Sitten olisi Myyrmannin pommikaveri. Niin, että kun näitä on, ja sitten toisaalta jenkeistä esimerkki, ei mennyt pitkäänkään, niin Ted Kaczynski, Unabomber, aloitti oman kampanjansa. Et kun ihmiset saattaa seota, niin se just, että ne saattaa tehdä jotain tuollaista. Ja toisaalta sitten se, että niin kuin nykyisinhän ne presidentit liikkuu niillä, nehän on, siitä oli jossain dokumentti niistä niiden limusiineista, kun niissä on joku ihan hillittömät ovet. Siis se kestää jotain niin kuin raskaan konekiväärin tulta. Se on niin kuin, ei ihan tankki ole, mutta ei enää kaukanakaan. Niin siihen aikaan Kennedy oli niin luottavainen, että se vetää avoautolla siellä. Että niin kuin, ei sitä varmaan myöskään odotettu. Että noinkin suosittu. Siis hänhän oli tosi suosittu presidentti niin kuin kansankeskuudessa. Että kukaan haluaisi hänet niin kuin, hengiltä, ja sitten taas toisaalta ei oletettu, että hänen niin kuin, vaikka poliittiset vastustajat tekisi, koska ei, siinä vaiheessa siitä on tosiaan oli noin 100 vuotta, kun Lincoln oli tapettu, edellinen presidentin salamurha Yhdysvalloissa. Se alkoi olemaan, ja hänhän oli epäsuosittu ihan jo pelkästään sisällissodat ja koko tämä homma. Se just, että eihän siinä enää niin kuin odotettu, että tämä kuuluu amerikkalaisen politiikan edes niin kuin spektriin, että näin tehdään. Sen jälkeen on Reagania ammuttu. Joo, Reagania yritettiin. Muita vissiin ei ole. Joo. Kyllä sä ottihan Reagan osumaan ihan. Otti, mutta hän ei siis kuollut siihen. Joo, niin. Ei kuollut jo. Kyllä.
Joo, ja siis sitten... Sehän oli sitten sellainen, on näitä, lähetä käsiala siellä. Joo, ja sitten oli tämä... Mikähän se oli? Kathy Griffiths, joka ei tietysti ollut pressa, mutta amerikkalainen poliitikko, oliko se nyt kongressin edustaja, jota ammuttiin vaalitilaisuudessa Texasissa, jos en ole ihan väärässä. Oh, okay. Ja se oli ihan muutaman vuoden takaa. Että siis kyllä niitä niinku, kyllä siellä niinku paukutellaan siellä jenkeissä, ei siinä mitään. Mm. Poliitikot joutuu aina silloin tällöin. Ja nyt toisaalta, kun miettii tuota kapitolivaltaustakin, ei siellä nyt tietysti aseita käytetty. Mm. Et sen verran fiksuja ne oli ne tyypit, jotka sinne kapitoliin ryntäs, ettei ne sitten lähtenyt paukuttelemaan poliisia, koska siitä olisi tullut ihan hirveä ryysis, että ne vaan meni niin kuin rauhanomaisesti vyöry sisään. No. Jossain määrin rauhanomaisesti sanotaan se vaikka näin. No joo. Siis, tai, niin, ei sitä kovinta väkivaltaa käytä. Joo, kyllä. Ja niin kuin JFK todennäköisesti tulee pysymään aika pitkälti niin kuin tämmöisenä avoimena tapauksena. Tuohon itse asiassa tulee tämä, kun yleensäkin kun poliisi suhmuroi niin pahasti usein näissä tutkinnoissa, minkä seurauksena sitten, niin kuin, no Suomestahan löytyy esimerkiksi tämä, mikä se nainen nyt olikaan tuossa, syytettiin miehensä tappamisesta. Ja... Anneli Auer vai? Joo. Joo. Että siinähän niin kuin... tuossa vaiheessa, olisiko se nyt 15 vuotta aikaa vai mitenkään siitä olisi? En muista ihan tarkkaan. Mutta... Tässä vaiheessa ainakin kaikkien poliisisarjojen perusteella niin Jenkkilässä on jo osattu pitkään niin kuin, tavallaan epäillä puolisoa tyyli ensimmäisenä, että niin kuin, ei lähdetä ihan heti niin kuin, täysin uskomaan ja sitten sotkemaan rikospaikkaa. Mutta siinä hän oli vissiin just sellainen, että ne oli niin kuin ihan, että joo, että uskonut täysin, mitä se kaikkea selittää niille, ja sitten niin kuin ei ollut niin kuin mitenkään sitä rikospaikkaa tavallaan niin kuin suojeltu. Aivan. Jotain tällaistähän siinä oli kaiken maailman suhmuroitti, että he kaikki nämä, no joskus se on toisaalta kanssa ihan vaan sitä, että ei ole vaan sitten todisteita, mutta että kaikki just tämä huonot todisteet, suhmuroidut todisteet ja tämmöiset, niin ne sitten ruokkii sitten näitä salaliitto. No näinhän se on, ja joku tämmöinen, niin kun jäljet on kylmennyt tämän 40-50 vuotta siitä kennelystä. Niin. No kun tuossa ei edes mitään semmoista DNA-todistetta. Niin. Millä näitä DNA oli just keksitty siinä kohtaa. Niin, tai mitä vanhoja niin, näitä pystyy niin kuin vielä ratkomaan just jostain jopa 60-70-luvultakin, tai olisiko jopa vanhempiakin niin kuin saatu DNA-todistuteiden avulla. Niin kuin. Onhan niitä siis Jack the Ripperista asti nyt, tai joku suomalainen vielä DNA-forensitutkija, tämmöinen niin oikeus-DNA-tutkija, niin kai jotenkin todennäköisen Jack the Ripper, siitä oli muutama vuosi sitten, musta olisiko Suomen Kuvalehdessä artikkeli. Ja hän on niin kuin ihan maailman johtavia. Okay. Tänä todistus on nyt tutkijoita, koska Jack the Ripperistäkin on, hänen henkilöisyydestäkin hän on ollut pitkään se, että ei oikein tiedä, kuka hän on ollut. No ei koskaan jäänyt kiinni ja sitten... Murhat loppu, kun veitsellä leikaten, pun intended. Mut siinäkin oli vissiin vähän just kanssa se, kun eikö se niin prostituotoa vain tappanut, joo, niin ei sitten ollut hirveä ajojahtiakaan sitten. Että ei siihen aikaan tietysti. Jos olisi jotain aristokraatteja tappanut, niin olisi varmaan kyllä ihan toisella. Et viktorianisessa Englannissa se oli, no, ja pitää muistaa, että siihen aikaan niin porukkaa kuoli muutenkin väkivallan seurauksena niin kuin paljon enemmän kuin nykypäivänä. Etenkin siis jossain Britanniassa. Että kyllä se on mutta että Kennedyn keissi, niin kuin sanoin, niin jää todennäköisesti selvittämättä tämän paremmin kuin se nyt on jo selvinnyt. Et, se varmaan niitä lohtuu. Kuuba-yhteyksiä on mietitty, ja sitten siinä on toinen on se, että jos joku päivä KGB:n arkistot, jos ne on tallella ja ne aukeaa, ja sieltä löytyy jotain, niin se voi olla sitten tämmöinen, mikä voi sitten kääntää sen tutkimuksen johonkin suuntaan.
Ja toinen just tämä, jos Kuuba vapautuu ja nämä Castrojen arkistot tulee päivänvaloon, niin niissäkin on tietty mahdollisuus. Luulisi kyllä, että se nyt vaan sitten jää sellaiseksi, että 200 vuoden päästä on, että joo, tuolloin silloin viimeksi salamurhattiin Amerikan presidentti, ja se nyt sitten siitä, että siirrytäänpäs seuraavalle historian tunnille, niin. Joo. Että kyllä se tosiaan, ja ei se varmaan niinku ei se ole mikään, sanotaan, että sen merkitys, vaikka se ratkeisi, niin ei tässä vaiheessa, kun kylmä sota on, se kylmä sota, me ollaan nyt kylmä sota 2.0, mutta se kylmä sota 1.0 on kuitenkin ohi. Niin, tavallaan okei, jos siitä nyt tulisi joku tavallaan vedenpitävä todistajuttu, että niin jos niitä tyyppejä ei ole elossa enää, niin sitten se on vähän niin kuin, jaha, okei. Ja jos on elossa, mutta ne ei ole sitten Amerikassa tai amerikkalaisia, joo, niin sitten on myös vähän sellainen, että no, jahas, okei. No, ajatellaan vaikka, että olisi niin kuin KGB ollut taas sellainen. Niin, no mitä sitten jenkilöitä vähän pullistelisi, että nyt perkele pitäisi saada noin tyypit tänne oikeuden eteen. Mutta sitten Venäjä totesi vaan, että no ne on kaikki kuollut. No joo, jotain, että no, me lähdetään teille ruumiit. Jep. Ja siis pitää muistaa, että Putin on entinen KGB-mies. Onkohan se syy, minkä takia se aina kattelee pressia, Yhdysvaltain pressaa ja hymyilee ja virnuilee sillä tavalla, että se tietää totuuden. Se on nähnyt ne salaa hotellissa kuvatut orgia-videot sun muut. Ja... Aivan. Ja tietää tämän Kennedyn murhan taustat, niin sitten se aina katsoi se, että me tehtiin tämä 60-luvulla, että hyppikää vaan silmille, me voidaan tehdä se uudestaan. No joo, en tiedä, onko FSB yhtä kyvykäs toimimaan itse asiassa, kun KGB oli aikanaan, etenkään siis tämmöisissä niin kuin operaatioissa. Mut joo, ei mennä näihin diiteileihin. Mutta ihan jo toi, että tosiaan niin moni taho halusi Kennedyn pois pressan paikalta. Ei välttämättä siis voi sanoa, että ne halusi hänet hengiltä, kun ei tiedetä. Mutta se tiedetään, että niinku mafia ei tykännyt siitä, ja kuupalaiset ei tykännyt, ja neukut ei tykännyt. Ja niinku, tietysti, jos haluaa vielä tuoda yhden, niin siis hänhän nöyryytti republikaaneja ensimmäisessä TV-debaateissa aika silleen, koska republikaanit oli voittamassa ne vaalit, niin kuin Kennedy tuli. Mutta se just, että kun ero oli se, että radiodebaatissa, muistaakseni oli vielä Nixon, joka siinä oli häntä vastaan, niin radiodebaatissa niin olisi ihan hyvin voinut pärjätä, mutta sitten mentiin TV-etä ja Kennedy oli karismaattinen ja hyvän näköinen ja se flashy hymy, hymy ja kaikki se, niin se vallotti tavallaan sillä TV-debaatilla sen homma, että periaatteessa niin kuin ei siitä poliittinen vastapuolikaan tykännyt, kun se käänsi ne vaalit siinä melkein niin kuin single-handedly. Mutta tosiaan näitä on näitä porukoita, ja sen takia tämä miksi on tällainen... Niin kuin... Tehdäänkö tällainen, että pitäisiköhän näiden kaikkien nyt tämän päivän juttujen loppuun heittää tällainen vähän todennäköisyysarvonta, että mitä sä heittäisit, niin kuin, ehkä me otetaan nyt vaan kaksi vaihtoehtoa, että joku se oli Lee Harvey Oswald käytännössä yksin, niin, tai hyvin tai sit siellä on, pienellä avustuksella, niin, tai sitten siinä oli joku suurempi joku isompi taho taustalla. Salaliittotaustalla. Niin miten heittäisit todennäköisyyksiä? No, mun arvio on, että koska hän oli suututtanut niin paljon erilaisia voimakeskittymiä, että joku näistä voimakeskittymistä on siellä vähintään, niin kuin, vähintään ollut puskemassa Oswaldin tekemään sen. Okei. Eli pitäisitkö just niin kuin vähemmän todennäköisenä sitä, että se on täysin Oswald? Joo, siis se, että se olisi Oswaldin oma idea, niin mä pidän sitä epätodennäköisempänä kuin se, että siinä olisi niin kuin taustalla joku tukiverkko, josta se on noussut. Joo, kyllä mäkin varmaan sanoisin noin, että siinä on niin paljon semmoista
nyt se, kun Oswald tapettiin niin nopeasti. Ja se, ja se Magic Bullet on niin... niin se, tai no, se Magic Bullet voi se luoti, olla tuota poliisisuhmurointia. Niin, että se, se ei sinänsä sano niin kuin, tavallaan niin kuin, välttämättä mitään. Niin, mutta että, kyllä se mulle sekin on vähän semmoinen, että niin kuin yritetään kansalle vähän niin kuin kertoa, että... Joo, mutta että kun tota näkee niin paljon muutenkin. No se on niin ihan se, totta. Se on mun mielestä on vähän sellainen sitten... Se on, se mutta on että enemmän totta. Sitten just niin kuin siinä on vähän tuommoista muuta juttua, mikä vähän niin kuin on semmoista epähämärää siinä, että sanotaan, että ehkä silleen, että... Tai se nyt on, että Oswald ei ole mikään täys pätsi, että ei se niin kuin vaan ihan kadulta napattu. Ja, ei, kyllä siis ne taustat on niin syvällä niissä antipatioissa. Kyllä se oikeasti oli siis siinä, joo. Joo, ei siis kyllä hänellä niin kuin henkilökohtainen motiivi todennäköisesti olla tehdä se murha oli jo, mutta se, että miten se mahdollistettiin, niin siinä voi olla taustalla, tai todennäköisesti mun mielestä on taustalla. Joo. En mä tiedä, joku 75, 25, 70, 30, jotain tämmöistä. On siinä aina se todennäköisesti, että se toimii yksinkin. Koska niin kuin sanottu, niin näitä tapahtuu ja Jenkeissä aseiden hankkiminen on helppoa. Ja näin, niin. Tai varsinkin silloin oli. Niin, kyllä. Ja varsinkin, kun silloinhan niitä pystyy tosi helposti kuljettaa lentokoneessakin. Jep. Ja sulla tarvitsee olla mitään. Tai nykyään kyllä sä saat käsiä senkin koneeseen mukaan, mutta sun pitää olla niin kuin semmoinen laatikko, mihin sä avaimella niin kuin pääsee vaan sisään. Jep. Että vissiin joskus vielä just 60-luvulla niin joku kivääri vaan tuonne käsinaikkataan. On se ollut varmaan aika hurjaa. Hurjaa siihen aikaan. Joo. No mutta se Kennedystä, se, mun mielestä se on mielenkiintoinen tapa aloittaa tämä. Ja voitaisiin mennä toiseen kontroversiiseen kuolemaan huomattavasti kylläkin niin kuin ajankohtaisempaa. Koska mehän kaikki tiedetään, että Jeffrey Epstein ei todellakaan tappanut itse. Tähän, pitää laittaa varmaan läiskästä nyt se meemikuva siitä hirvestä tai kaurista. Että... Joe Roganin se jakama, joo. Se on loistava. Kyllä, kyllä. Ja siitä muutenkin se meemiavaruus, mikä tästä syntyi, joo, on ihan hillitön. Oliko se jossain Jenkkilän TV:ssäkin joku koripalloilla vai mitä, kun haastateltiin, niin kesken haastattelua vaan se heitti jo, Jeffrey Epstein didn't kill himself. Vai se, joo, siitä tuli sellainen meemi, mitä sitten, kyllä sitä varmaan toisteltiin tuommoisessakin yhteydessä, mutta että se niinku... Varmaan on hyvä avata nyt meidän kuulijoille tausta ja kenestä me puhutaan. Niin, jos täällä... Kuulijoissa on ihmisiä, jotka ei välttämättä seuraa tätä niin kuin vlogosfääriä tai podcastisfääriä. Kyllähän se nyt oli ihan uutisissa. Olihan se uutisissakin, että... joo, mutta sanotaan, että eihän sen, niin kuin, että kuka esimerkiksi Epstein oli. Et se on aika... tiukalla kammalla käyty Roganin jaksoissa ja Lex Friedmanin jaksoissa läpi. Ja tällä Eric Weinsteinilla on erinomainen, hänhän tapasi Epsteinin kerran, on erinomainen tällainen tunnin mittainen portaalipodcasti, missä hän käy läpi koko sen tapaamisen. Olisiko hän tapannut uudessaankin kerran, mutta kuitenkin niin kuin se yksi oli, missä se niin kuin oikeasti... Se eka niin tapaaminen oli se, ainakin jos niitä oli useampi, niin se eka tapaaminen niin, oli. Niin, siinä oli kyllä jännää, no mä heitä nyt tämän, että kun sä kertoisit sitä, että kun, mitä se, sehän Epstein oli jotain 50-vuotias tyyppi. Ja sitten siellä oli joku parikymppinen minimi siinä polvella, jota se niin kuin pomputteli sen niiden tapaamisen aikana. Tai ja tämä on niin kuin jäävuoren huippu kaikissa niistä tarinoista, mitä Epsteinistä on, mutta lähdetään siitä henkilöhistoriasta. Siis, Epsteinhän oli ensinnäkin niin kuin omisti saaren Karibialla, omisti ison kartanon Floridassa, ja oli Floridassa jo kerran jäänyt kiinni niin kuin alaikäisten tyttöjen välittämisestä, seksiharrastamisesta niiden kanssa ja välittämisestä, eli niin kuin pedofiliasta. Ja, eli oli niin kuin tunnettu jo tyyppi, ja oli silloin päässyt kuin koira veräjästä, syystä tai toisesta. Eli oli päässyt tekemään tällaisen
sopimuksen, mitä niitä on, niin kun jenkkiläs voi sopii settle out of court, eli niin kuin oikeuden ulkopuolella tehdä tämmöisen sopimuksen. Niin hän oli päässyt se sitten, että oliko hän ollut 9 kuukautta kotiarestissa ja maksanut jotain korvauksia sakkoja. Ja ne on, siitäkin on jotain, jotkut niistä on tullut niistä tytöistä sitten myöhemmin ilmi, ja niiden tarinoita on löytyy. Niitä ei tietenkään voida tarkalleen vahvistaa, mutta että hyvin todennäköistä, että ne on paikkansa pitäviä. Ja tosiaan Jeffrey Epstein, se sen, mitä se niin kuin väitti olevansa, oli investointipankkiiri ja tämmöisen hedge fundin tällaisen niin kuin, miksi niitä nyt kutsutaan, sijoitusyhtiön, joka tekee riskisijoituksia, niin omistaja. Ja niin kuin, mitä se oli, että toi Weinsteinin niitä kommentteja oli just, että se oli, kyllä sillä oli niin kuin 8-numeroinen summa rahaa, mutta se eli niin kuin silloin olisi 10-numeroinen summa rahaa, jotenkin näin. Ja että se niin kuin oli multimiljonääri, mutta se eli niin kuin miljardööri. Ja olisiko siinä ollut vielä jotain, että se Weinstein puhui siihen tyyliin, että sen Epsteinin se firman rahat tai se jotenkin se sijoituskäyttäytyminen tai tavallaan tämä niin ei ollut sellainen niin oli järkevää. Täysin epäselvää, mistä se oli sen rahan. Niin. Tuommoisen määrän rahaa saanut niin. Elää tuollaista elämäntyyliä. Niin. Joo, se oli yksi niistä, että se ei selvinnyt silleen Weinsteinille esimerkiksi koskaan, että miten se on niin kuin noussut siihen asemaan. Joo. Tai jotenkin sille, kun siis sehän on niin kuin käytännössä talousasiantuntija, niin että sillä se niin kuin rahapuoli ei käynyt päinsä. Niin, että kyllä. Se näytti siltä hämärältä. Joo, eli katsoin myös siis tiedoksi, kuka Erik Weinstein on. Hän on siis fyysikko koulutukseltaan, mutta koska samaa differentiaalilaskentaa käytännössä käytetään taloustieteessä, hänen vaimonsa on taloustieteen tohtori. Ja he on yhdessä kehittänyt itse asiassa uusia kansantalouden laskentakeinoja ja muuta tällaista. Hän on erittäin taloustietoinen matemaattisesti niin kuin, ja fysiikassa lahjakas ihminen. Ja vissiin viimeiset parikymmentä vuotta, että on, mikä se onkaan se, kenen sleivissä se nyt onkaan? No kuitenkin tämmöinen iso sijoitusyhtiö. Joo, se on yhden ison sijoitusyhtiön hallituksessa. Joo. Siellä, että tekee ja sen lisäksi tekee fysiikkaa. Peter Thiel, kyllä. Peter Thiel Capital, vai mikä se on, joo, se firman nimi, kyllä, joku tällainen. Kyllä. Niin, ja tekee tosiaan myös fysiikkaa, ja on kehittänyt sitä sen geometrisen yhtäläisyyden, siis geometric unit-teoriaa, mikä on käytännössä kai vaihtoehtoinen teoria tälle niin kuin nykyfysiikalle, uutta teoreettista fysiikkaa käytännössä. Joku sellainen, joo. Mutta koska meistä kumpikaan fysiikkaa, niin mä yritin katsoa sitä sen geometrikunit. Silloin on sellainen 3 tunnin video, se on millä sivulla, missä joo, käy sen läpi. Joo, mutta sehän piti jo julkaista sen kanssa paperi siitä, mutta sitä Vai menikö se sitten, ei mennyt peer reviewsta läpi välttämättä? En mä tiedä, mikä siinä sitten oli, että sitten ei tullut sitä. Että kyllä siinä olisi vissiin sen saanut, tai saisiko se, jos liittyisi niin kuin sähköpostilistalle, mutta siellä sen sivuilla sitä ei ole niin kuin julkisesti ainakaan aivan, silloin aivan. Ollut, se sitä ainakin mainosti silloin keväällä. Voitko se olla että, sitten, no niin, että katon niin, että jos se on julkaistu jossain tieteellisessä journaalissa, niin tieteellisten journaalien copyrightit estää julkisen levityksen, että se voi siis se voi, niin kuin, kun se copyrightin ero on just siinä, että sä voit levittää suljetulle porukalle, mutta et avoimelle porukalle. Niin, mutta anyway, siis kun se yrittää kansantajuisesti jollain tavalla edes kertoa, että mikä se geometric unity on siinä niin kuin sen esityksessä, niin kuin, kun se menee jo niin kuin hilsenraja nousee kattoa kohti ja sieltä se silti vaan paukkuu yli, niin tosiaan en rupea sijoittaa kantaa, mutta integriteetiltään kuitenkin siis erittäin. On ne tosi fiksu tyyppiä, siellä yleensäkin kuuntelee sen, kun se just on ollut Joe Roganin podcastissa vieraana, on ollut. Joo, ja Dark Horse podcastissa veljensä kanssa. Joo, ja kaikissa näissä. Ja, niin, ja pitää omaa podcastia. Huomaa tosi hyvin, että se niin kuin tietää monesta asiasta, missä niin kuin, tai, että se nyt ei bullshittaa, vaan että Sillä on ihan oikeasti asiantuntemusta. Joo. Ja just se, että se integriteetti on aika korkea. Tai siltä se vaikuttaa. Että se ei niin kuin lähtisi levittelemään salaliittoteorioita ihan tuosta noin vaan.
Joo. Mutta tosiaan se, mitä hän niin kuin Weinsteinista kertoi, että kun hän oli soittanut vaimolleen sit sen tapaamisen jälkeen ja sanonut, että mä juuri tapasin konstruktin. Että tämä on kaveri, joka näyttelee niin kuin multimiljonääriä. Tämä on kaveri, joka ei oikeasti ole sitä. Ja just se niin kuin kertoi siitä, että kun se oli mennyt sinne sen päämajaan, se oli ollut siinä odotustilassa, hetken aikaa istunut, se oli ollut tämmöinen veistos. Se oli mennyt katsoa sitä veistosta. No sitten se oli huomannut, että siellä veistoksessa on piilokamera. Todennut sen, että haa, onpas niin kuin aika nokkela juttu. Tämmöisen tajus, sit se oli ruvennut miettimään, että hetkinen, että onko hänen tarkoitus itse löytää se, koska ei siinä odotustilassa oikeastaan ollut mitään muuta, mikä vetää katseet puoleensa, kun se patsas. Ja sitten jos menet sitä kattoa, niin on aika obvious, että siinä on kamera, joka osoittaa sinne odotustilan tuoleihin. No sitten se on mennyt istuu takaisin, ja melkein heti, kun se on mennyt istuu takaisin, se oli kutsuttu sinne sisälle, ja se oli jonkun toisen tyypin kanssa sitten tavannut tänne Epsteinin tällaisessa pitkän ruokapöydän ääressä, jonka pöytäliina oli ollut jenkkilippu, joka oli kanssa näitä tällaisia, mitä voi miettiä, että siis sehän on jenkeissä aika semmoinen kuitenkin, niin kuin, että ethän se nyt syö jenkkilipun päältä, koska jos se menee likaiseksi ja muuta, jos ei välttämättä halua niin kuin nimenomaan loukata tätä. Joo, tässä lippua. On vähän jännä kyllä siis se, että siellä on tavallaan se lipun arvossa pitäminen tosi vähän niin kuin korkealla, mutta sitten tietyssä mielessä taas niin kuin sitä ei taas tavallaan kunnioiteta siinä mielessä. No, se on nyt oikeastaan sama kaikissa maissa, että tavallaan urheilijoilla pyyhkeenä juoksusuorituksen jälkeen tai tällaisen näin. Ja näin poispäin. Niin, no, ehkä ne semmoiset kansallissankarit on tavallaan sit myöskin tavallaan ansainnut sen. Sen että ne saa käyttää sitä symbolia. Mut sehän on tosi jännä, jos vertaa Suomeen ja Jenkkilän lippuun, kun Jenkellä on aina se lipun polttaminen, niin kuin semmoinen punainen vaate. Jep. Ja Suomessahan, jos sä haluat hävittää Suomen lipun, niin virallinen tapa on polttaa se. Tai toinen vaihtoehto oli jotenkin, oliko se pilkkoa pieniksi palasiksi, sitten polttaa vai mitenköhän se menikään. Mä muistan, kun siis mulle opetettiin partiossa, että jos lippu osuu maahan, niin se pitää polttaa. Ja niin kuin se on semmoinen jotenkin, että siinä on niin kuin tietyt säännöt kuitenkin, koska se on kansallissymboli. No anyway, sit se oli tosiaan istuskellut siellä Epsteinin kanssa. Epsteinillä oli ollut tämä nuori nainen siinä polvella. Hän arvioi, että se on alle 25, mutta kuitenkin yli 20. Ja tosiaan pompotellut sitä ja vähän niin kuin näyttänyt siltä, että se testaa, että niin kuin riittääkö se huomio, kyky tavallaan sillä keskustelukumppanilla ottaa se Epstein siinä huomioon vai jääkö se katsomaan sitä kaunista naista, joka siinä pomppii. Että tavallaan se on vähän semmoinen sen tyyppinen niin kuin juttu. Mutta sitten mennään näihin muihin tosiaan, mä mainitsin jo sen saaren. Sitten saaresta ne kuvathan on aika, niin kuin, kun sitä katsoo, no okei, tietty osa siitä on ihan perusjuttu, siellä on se kartano ja siellä on se uima-allas ja kaikki tämmöinen. Mutta sitten siellä on vanhaan egyptiläiseen tyyliin tehty temppeli, mikä on aika harvinainen juttu. juttu, että mikä sen idea on. No, se saari sai jossain vaiheessa lempinimen Lolita Island, Lolita saari. Ja se Epsteinillähän oli se henkilökohtainen lentokone, joka sai sitten lempinimen Lolita Express. Ja sen mukanahan kulki aika moni merkkihenkilö. Muun muassa eräs William Clinton. Ja muun muassa eräs prinssi Andrew. Kyllä. Ja prinssi Andrewlla oli myös siis yhteyksiä toiseen tunnettuun pedofiiliin, eli Jimmy Savileen aikanaan. Muistatko tämmöisen kaverin? Juu. Top of tai the Popsin siis itse asiassa mä en sitä koskaan tiennyt. Siis siellä mä en ollut koskaan sitten nähnyt telkkarissa tai mitenkään, mutta sitten kun se tämä skandaali tuli niin kaikkihan se sen jälkeen tunsi. Joo, sen jälkeen mäkin kuulin siis. Että. Ja hänellä oli siis yhteyksiä myös prinssi Andrewhun. Joo. Myös Bill Gates on tuntenut, Donald Trump on tuntenut Epsteinin. Että niinku, niitä kuvia vaikka kenen merkkihenkilön kanssa. Tosiaan, Bill Gates ei ole yhdistetty kuitenkaan siellä Lolita Expressiin. Joo, siihen ei ole. Olikohan Trumpia yhdessä?
yhdistetty? Siihen? Mun mielestä ei. Ne on molemmat kyllä niin kuin samoissa piireissä liikkunut. Joo. Ja tota, tosiaan niin se, että Clinton oli lentänyt sillä lentokoneella, oliko se 34 vai 36 kertaa, joka on aika siis merkittävä määrä aikaa hengata tämän tyyppisen kaverin kanssa. Et se on ja tota, Clintonillahan on tietysti kaikki muistaa Monica Lewinskin. Mutta että se Monica Lewinskinkin oli ilmeisesti niinku, vähän niin kuin jäävuoren huippu, että niitä niinku syytöksiä seksuaalista hyväksikäytöstä hän on tullut paljon esille Clintonin suhteen. Tai en tiedä, että seksuaalista hyväksikäytöstä, mutta yleensäkin syrjähypyistä. Mutta myös siis ihan niinku hyväksikäytöstä. Näin mä oon vähän ymmärtänyt, että se niillä on tavallaan semmoinen sopimus, että kunhan se ei... Niin, Hillary ja Billillä. Että kunhan se ei niin kuin Hillary in your face tuu tavallaan. Niin, ja myös varmaan se, että se ei haittaa niiden julkikuvaa, että se tekee sen niin tavassa. Mutta että, no, siitähän se Hillary on sitten eniten kimpastunut luultavasti, koska se ei pysynyt tuossa. Se ei pysynyt, että, niin vastuli julki. Vaan, että on tullut julki. Ja siihen päälle siis pitää vielä sanoa, että niin kuin, tämähän oli siis tämmöinen yksi näitä Trumpin ja Hillary Clintonin presidenttikampanjan, kun oli se niiden debaatti. Ja Trump sai tietyn määrän omille kannattajilleen paikkoja sieltä. Se istutti siihen omien kannattajien eturiviin nämä Bill Clinton ja raiskauksesta syyttäneet naiset, joka oli vähän sellainen, niin kuin, että nyt on aika in your face, tiedätkö silleen, että katsotaan, räpytätkö silmiä. Let's see if you blink. Ja tota, eli Clinton on hämärä hahmo. On. Oli presidenttinä millainen tahansa, oli kuinka karismaattinen tahansa tyyppinä, teki paljon siis hyvää esimerkiksi talouden eteen, jenkeissä ja muuta. Tämmöisiä ei voida kiistää, ei siinä mitään. Mutta et se, että niinku henkilökohtaisessa elämässä selkeästi löytyy kyllä jotain. Joo, ja tota, kuunteliko sen Lex Friedmanin podcastin, tämän yhden salakuljettajan kanssa? En ole vielä katsonut, mä tiedän sen jakson, kun sitä tarjottu mulle, joo, mutta en ole vielä kerennyt katsoa sitä. Että hän on niissä Kolumbian kartelleja. Semmoisen pienen spoilerin kerron, että hän kirjoitti tämmöisen kirjan, niin siinä esitti tällaisen paljastuksen, että rahaa oli mennyt Clintoneille, kun Clinton oli ollut Arkansasin kuvernöörinä. Joo. Että... Joo, ja huhujahan on siitä, että Clintonit olisi ollut käytännössä täysin puilla paljalla sen jälkeen, kun se Billin presidenttikausi loppui. Että ne olisi ollut täysin rahattomia. Et niinku, koska ne kaikki hylkäsi ne sen. Koska siitä tuli niin epäsuosittu sen seksuaalisen keissin takia. Niin tota, sit kun kaikki ystävät hylkää, kaikki rahalähteet katoo. Niin tota, se just, että sit ollaan tavallaan vielä kimpas tämmöisen Epsteinin kanssa, mikä tietysti nyt on varmaan ollut yksi tapa, millä olisi ehkä voitu sitten tehdä rahaa, en tiedä. Sitten saada sitä pesää. No se, tietysti. Ja tota, joo. Ja Hillaryn silmistä pois. No sekin, tietysti. Ja tota, no Epsteinistä sitten sit tosiaan muuten niin oli myös yhteyksiä akatemiaan tosi paljon. Rahoitti tiedettä ihan perustutkimuksesta teknologiatutkimukseen. Ja oli esimerkiksi MIT:ssä tunnettu tämmöinen niin kuin rahoittaja, enkelisijoittajarahoittajahahmo. Ja eikö sä jossain määrin tässä kontekstissa tapannut sen? Erik Weinsteinin muun muassa, kyllä. Ja monia muita kuuluisia akateemikkoja, että se Friedmanhan sanoi, että hänen proffatkin monet on tavannut hänet. Ja eivät välttämättä edes pelkästään tavanneet, vaan on myös saaneet esimerkiksi rahoitusta. Niin, tai sitten voisi sanoa vähän niin kuin, että niistä on vähän epäilystä, että olisiko nekin sitten ollut siellä Lolita Expressin. Niin joo, siitä osa varmasti voi ollakin. Osahan rahoitti ihan sen takia, että sai sitä tietysti teknologiaa. Ja totta kai kun tämmöinen niin kuin määrä
epäkonsistentteja faktoja pyörii yhdestä ihmisestä ja sitten vielä se, miten hän kuoli. Hmm. Eli jäi kiinni, jonka jälkeen sitten otettiin... Niin siis uudelleen jäi kiinni. Niin uudelleen jäi kiinni. Ja otettiin vankilaan. Oli yrittänyt kerran jo itsemurhaa, epäonnistunut. Oli siis itsemurhavahtauksen alla, Suicide Watch. Hmm. Eli 24/7 niin kuin kameravalvonnassa. Ja sinä yönä, kun, ja se, että hänen sellikaverihan oli sellainen entinen poliisi, joka oli massamurhaaja, sarjamurhaaja. Ja tota, sellainen melkein 2-metrinen ihan hillitön pumppikorsto. Hmm. Ja tota, Epstein sitten juuri sinä yönä, kun hän kuoli, kaikki kamerat oli jostain syystä. Ja vartijatkin olivat jossain pelaamassa korttia vai mitä niin, ne olivatkaan. Eivät käyneet niillä roundeillaan. Niin. Kukaan ei käynyt katsoa koko yön aikana sitä hommaa. Ja tota, tosiaan kaveri on valmiiksi itsemurhan vahdissa ja omaa sellaista todistusaineistoa, niin kuin todennäköistä todistusaineistoa, aika montaa maailman johtavaa tämmöistä niin kuin henkilöä kohtaan, joka on oikeasti niin kuin synkkää. Mm. Ja tota niin, niin sit vaan löytyy kuolleena. Virallinen tarina on se, että hirttäytyi omiin lakanoihinsa. Ja sit taas siitä on eräs kuuluisa kuolemansyyn tutkija sanonut, että noi vammat ei näytä pätkääkään siltä, että joku tämä kaveri on siirtäytynyt. Hmm. Tai se ei ollut kuitenkaan se virallinen kuolinsyytutkija, vaan se oli niin kuin erikseen, jep. Oliko se Epsteinin perheen vai kenen palkkaamisen? Mun mielestä saattoi olla jopa jonkun TV-kanavan. Tai mun joku tutkiva journalistin joku... tai jonkun tämmöisen. Voi saattaa olla, että se perhe palkkaa sen. Joku tällainen. Mutta hän on siis yksi näitä tämmöisiä Yhdysvaltain korkeimman profiilin tyyppejä. Ja hän piti sitä käytännössä, niin kuin, että no, ei enää vammattu. Oliko se, siellä oli joku kaulaluun murtunut tai joku tällainen, joo, mikä siis, ei niin kuin normaalisti tullut. Ja sitten se niin kuin haavauma, tai se, minkä se mihin hänet oli, siis joka hänet oli kuristettu, tai hän oli hirttäytynyt, mutta se niin kuin vamma, mikä siitä oli tullut, oli liian alhaalla sen kaulassa, ja se oli liian kapea siihen, että se voisi olla tuommoinen niin kuin, toi lakanaköysi. Niin tämmöisiä se niin kuin inkonsistensseja siinä oli. Ja sitten kun se vielä, että onko siitä ekasta itsemurhayrityksestä kuvaa, no ei ole, kun kas kummaa se vankila vahingossa tuhosi juuri sen päivän nauhat. niin kuin, sit kun näitä on tällaisia niin kuin liian monta, sitten on hyvin vaikea olla niin kuin miettimättä, että tässä ei välttämättä, ei niin kuin kuulosta siltä, että tässä on puhtaat ja oot pussissa nyt ihan kaikilla, jotka tässä on mukana. Mm-hmm. Et siinä on ja... Tai tästä voisi mennä taas tuohon, jos ajattelee, että kuinka moni kenties halusi Epsteinin hengiltä. Joo. Lista on pitkä. Erittäin pitkä lista. Ja hyvin voimakkaita. Siis vielä hyvin siis sillä niin tavalla, että niin kauan aikaa, kun se oli vapaalla jalalla, niin mikä ettei ei ollut mitään hinkuja välttämättä niin, saada siis, hengiltä, mutta siinä niin, vaiheessa, kun niin, päätyi niin, tuollaiseen ja niin kuin oli vähän niin kuin selleen, että tästä ei muuten vankilatuomiota enää selviäkään, jos ei ala laulamaan. Niin. Kyllä. Niin siinä vaiheessa se lista alkoi vaan... Niin, no enemmän. Siinä vaiheessa varmaan joka ikinen, joka hänen kanssaan on enemmän ollut tekemisissä, niin kuin mistä tahansa vallan huipulta, oli taloudellista valtaa tai poliittista valtaa, niin rupeaa miettimään sille 1+1, mä voin olla yksi niistä, joka myydään tässä, jos hän myy vapautensa takia niin kuin muita. Tai lyhyemmän tuomion. Niin, tai lyhyemmän tuomion, tai kevyemmän tuomion, tai minkä tahansa jep. Mutta jos hän lähtee tekemään tässä nyt niinku yhteistyötä, niin kuka tahansa heistä voi olla se, joka myydään. Ja tosiaan niinku, tässä nyt on tullut nämä Bill Clinton, Prince Andrew, mutta sitten tosiaan niinku, hyvin monet nämä, melkein sanotaan jenkkiläiset korkean profiilin poliitikoista molemmista puolueista aika monet tunsi Epsteinin. Niistä on niinku kuvaa vähintään niinku sen verran, että ne on jossain juhlissa hengannut sen kanssa tai muuta. Epstein oli siis tämmöinen sosiolait, semmoinen niinku sosiaalisoija, se tykkäsi
liikkua, tai ainakin se hahmo oli semmoinen, mitä se esitti, joka tykkäsi liikkua näissä korkeissa piireissä ja tuntee ihmisiä tulla kuvatuksi näiden niin kuin kuuluisten tyyppien kanssa. Eli osa on varmasti vaan tällaisia niin kuin, mutta sitten siellä on niitä niin kuin Clinton, jotka on hengannut siellä ja lennellyt se yksityiskoneella. Ja niin tämä on silloin tämä tosiaan tulee se kysymys, että kuinka pitkä se lista on, joka sen halusi hengiltä. Et kun me ei voida kuin arvailla. Koska se määrä aineistoa, mikä siitä on tullut ja miten nopeasti se lakastiin siis pois julkisuudesta. Niin, sehän... Et miten nopeasti niin kuin hävisi ne Epstein-otsikot sen kuoleman ja tämän virallisen kuolemansyyn tutkinnan jälkeen. Tai tähän pätee taas tämä corporate media. Termi, eli kun ne tavallaan on, ei ole taas sen, miten sen korporaation edun mukaista niin. Tavallaan niin kuin sitä, koska no, ei yhtään ihmettelisi, jos siellä olisi joku sopivan tämmöisen mediakorporaation johtaja ollut myös Lolita Expressin kyydissä ja se on aina mahdollista, ja nekin nimet, niin ei ne halua niitä. Sieltä jokuhan Roganin vieras väitti, en muista valitettavasti kuka, että siinä olisi käynyt niin, että sitten kun nämä prinssi Harry ja Meghan Markle muutti jenkkeihin, niin sitten käytännössä toi kuningashuone olisi pyytänyt jotain tällaista, että feature journalist, joka oli tekemässä tämmöistä vähän niin kuin in-depth tutkimusta tähän Epsteiniin, niin lopettamaan sen, ja sen sijaan se saisi sitten yksityisoikeuden haastatella Harry ja Meganiin. Ja no se Harry ja Meganin haastelu tuli pihalle, että mutta et nyt kun en muista näitä tarkemmin, en lähde tälle polulle tämän enempää. Ja katsojillekin on hyvä muistuttaa, että nämä niin kuin jutut, mitä me puhutaan, on yhä toisen ja kolmannen asteen tietoa. Meistä niin, kummallakaan ei ole niin on... suoraa yhteyttä. Joo, ja tässä on niin paljon semmoista hämärää, että se niinku niin, että tavallaan jossain määrin tämäkin on vähän nyt sitten sellaista salaliittohörhöilyä, mutta että tässä on toisaalta kanssa nyt sitten niin paljon semmoista juttua, mikä niinku herättää niinku just sitä kysymyksiä ja sitten herättää tätä salaliittoa paikkaa aivoissa. Niin ja sitten se, että on hyvä osata ajatella kriittisesti. Se on hyvä osata katsoa asioita monelta kannalta. Ja niin kuin on sanottava, että pedofilia huipulla ei ole mitenkään tavatonta. Jimmy Savile jo mainittiin, joka oli hyvin konnektoitunut Britanniassa. Mutta Dennis Hasturin tapaus. Republikaani, oliko vielä, mä en muista, oliko se nyt senaatin vai kongressin puhemies, jäi kiinni lapsipornografiasta. En muista, jääkö vielä kiinni pedofiliastakin. Ei hirveästi demokraatit ole melua pitänyt kuitenkaan niin kuin Hasturista ja heittänyt sitä niin kuin republikaanien silmille silleen. Voisi kuvitella, että se on niin kuin tuommoisessa rääpintäpoliittisessa kulttuurissa, mikä Jenkkilä monella tapaa on, niin se olisi niin kuin vaaliase ollut, mutta ei, että se vaiettiin aika hyvin molemmissa puolueissa. Et tämmöiset jutut niin kuin herättää sitä koska niin kuin me jäädään vaille vastauksia. Ja kun me puhuttiin viimeksi siitä Pizzagateista, niin kyllähän tämmöiset niin kuin siemenet saa semmoisen Pizzagate-puun kasvamaan jonkun ihmisen mielessä. Kyllä se ihan selvä on mun mielestä. Et just se, että niin kuin on hyvä erottaa se, että missä menee ne, niin kuin mitä me tiedetään, mikä on kuulopuhetta ja sit mikä on niin kuin spekulaatio. Et kun nämä kolme, että kuitenkin osa niin kuin näistä jutuista, just vaikka se, että sillä oli se oma saari, jossa oli se ihmetemppeli, ja että se on kerran jäänyt pedofiliasta kiinni ja saanut liian lievän tuomion ja tällä tavalla, niin ne on kuitenkin niin kuin tiedossa. Mutta sitten taas niinku kaikki loppu on spekulaatio tai niinku kuulopuhetta ja spekulaatio. Just niinku se, että okei, mitä Weinstein sanoo hänestä. Että se on Weinsteinin mielipide, että hän oli konstrukti. Ja hän välttämättä silti ollut konstrukti. Joo. Ja vielä pitää sanoa, että mitä niinku Epsteinistä on arveltu. Yksihän on se, että hän olisi Mossadin, Israelin tiedustelupalvelun agentti. Jonkun tiedustelupalvelun agentti. Jep.
Ja Mossadin hänet on niin eniten, no eikö hän ole peräti juutalainen, jos mennään väärässä. Epstein nimittäin sukunimenä viittaisi sinne suuntaan. Joo, hyvin mahdollista, joo. Niin että hänet on siihen yhdistetty, ja että se niin kuin syy, minkä takia hän on tehnyt sitä, olisi sit siinä tapauksessa tietysti, että se compromising näitä jotain korkea-arvoisia tyyppejä, että siitä saadaan niin kuin hyötyä. No niin, että se ei yhtään haittaisi Israelin tiedustelupalveluun, jos pystyisi vähän painostamaan. Niin. Jos Israel saisi niin kuin jenkkillä by the balls, niin että se, että jenkkillä pressa on niin kuin silleen, että no, filmit tulee ulos, jos ei tule Israelille tämä apua tänne. Tämä on itse asiassa, mutta jos ajattelee, ajatellaan se tuon Bill Clintonin kannalta, että Hillary olisi voittanut vaalit. 2016 ja sitten ollut seuraavat 8 vuotta presidenttinä. Niin Hillary olisi tukenut sitten sen jälkeen kyllä ihan täysillä Israelia, kun olisi tullut, että hei, haluatko sä, että me julkaistaan nämä kuvat Billin seksipileistä tuolla noin, kun se panee 15-vuotiaat. Että mitäs mieltä olette tässä niin kuin, sotilaallisessa avussa Israelin kanssa ja muuten tukemisessa? Että tosiaan onhan se sanottava, että Israel ei sinänsä tarvitse tällaista vipuvartta, koska Jewish lobby on muuten niin voimakas talouslobby. Joo, mutta toisaalta koska Hillary on kuitenkin tavallaan vasemmalle kallistuva. Ja sitten demokraattien tavalla. Puolella on sitten niin paljon sitä Israel-vastaisuutta. Että ne varmaan voisi ajatella, että Mossad ehkä niin kuin vara. Että ihan niin kuin varalla, että ei niin kuin todennäköisesti tarvitsisi jo yhteen käyttää, mutta siltä varalta, että koska onhan siellä nyt mitä heillä tulee, ja niin kuin sitten siellä on tapahtunut tässä näin. Joo, mutta eihän Bidenkaan ole niin kuin tukea leikannut Israelille. Ei. Millään merkittävällä tavalla, että et Israel on monella tapaa jenkkien suosikki, ja ymmärrän sen, koska se on niin luotettava ja vakaa liittolainen siellä Lähi-idässä, että yksikään muu valtio ei pysty tarjoamaan siis jenkeille tämän kaltaista yhteistyötä. Mutta tosiaan, niin mun mielestä Epsteinin keissi on mielenkiintoinen, ja jos niitä todennäköisyyksiä pitäisi tässä ruveta sanomaan, loppuun. Niin mä sanoisin, että niin kuin 99,9%, niin täällä on joku iso salaliitto tausta. Mä olisin heittänyt vähän maltillisemman 90%. Mä laitan nyt niin kuin kyllä pelimerkit silleen, että mä voin säästää sen 100 pelimerkistä silleen, että se tappoi itsensä, mutta kaikki loppu menee silleen, että se murhattiin ja murhaava taho on joku, jolla on tietoa tästä. Ja itse asiassa muuten yksi mun pitää mainita. Tässä on sitten tälläkin hetkellä menossa tämä Ghislaine Maxwellin, joka oli tämän Epsteinin avustaja, henkilökohtainen avustaja, niin sen jutut. Mutta ei mennä sinne ehkä, sekin aineksen kolo on aika iso, koska hänen isänsä teki vähän samanlaisia juttuja kuin Epstein omana aikanaan ja muuta. Siinä on niinku, näitä connectioneita vielä on, mutta ei mennä siihen nyt. Jos ihmiset on kiinnostuneita, niin sitten Maxwellista löytyy paljon enemmän media-arti, koska hän on nyt tällä hetkellä pidätettynä. Ja tämä on ollut pitkäänkin jo. Niin, pitkään jo pidätettynä. Joo. Ja kuulustelut menossa ja on menossa oikeuteen. Joo. Ja hänet ilmeisesti jopa saadaan oikeuteen. Joo, ilmeisesti ei tiedä tarpeeksi sitä. Niin, tai ainakin luotetaan. Ei tiedä, missä Epsteinin videovarastot on. Jep. Toinen, mitä Joe Rogan epäilet silloin, kyllä semmoinen kill switch, että jos kuolee, niin Greenwaldin ovelle tulee kasa todistusaineisto. Kukaan ei uskalla tappaa Maxwellia. Mutta nämä on taas, tämä skill switch, sitten muut, nämä on taas tämmöistä niinku spekulaation päällä. Mutta se sanoisi, että 90%, että onko 10%, että hän tappoi itse. Vai onko niin, että sellikaveri on voinut tehdä sen myös niin kuin ihan vaan sen takia, että se oli psykoottinen tappaja? Tai en tiedä, pitäisikö munkin päivittää 99, että mä jättäisin sen prosentin verran nyt kuitenkin. Joo. Sitten. Kyllä. Jep. Et kyllä se aika epätodennäköisesti mustakin vaikuttaa, että se olisi niin kuin tappanut itse. Ja siis sanotaan, että kun Michael Shermer, eli
Amerikan skeptikkoyhdistyksen puheenjohtajasta, että ei, tämä ei voi olla itsemurha. Tällaiset ihmiset yleensä ei ole koskaan salaliittojen kannalla, mutta jopa tässä vaiheessa niin kuin hän, niin onhan nämä tosiaan. Joo. Ai ai. Mitäs pitäisikö tässä joku lyhyt ottaa vielä yksi ja sitten pitää tauko? Joo. No, mennäänkö tämmöiseen, mistä me ei kumpikaan hirveästi kuitenkaan tiedä. Tiedätkö tämän Georgian kivipaalit? Kivipaalit. Kaidistoonit. No, törmäsin siihen, tai kun sä ehdotit näitä, mitä käydään. Aiheita. Niin siinä lueskelin siitä läpi. Joo. Mutta... Koska se on paljon kevyempi, kun me on nyt käyty kaksi aika raskasta keissiä läpi. Niin tämä on aika paljon kevyempi keissi. Joo, tai kun siis no Wikipedian kautta mä nyt vaan luin. Joo. Ja siinä nyt oli siis näitä perussekopäitä, ketkä on niin kuin sitten lähtenyt, että antikristus on bla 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 bla. Mutta siis kerrotaan nyt ensin, mitä nämä on. Joo. Eli vuonna 79 aloitettiin rakentamaan, vuonna 80 maaliskuussa niin kuin valmistui. Tämmöinen nimellä r.c.christian toiminut tyyppi oli tilannut... R.F. Ei, R.C. Ah, se oli R.C.Christian. Ihan mä tiedän sen takia, koska no siis mä just itse asiassa ennen kuin me aloitettiin tämä, katoin sen ja sitten, koska se liittyy yhteen niistä salaliitoista tämän taustalla, minkä takia se just R.C. Ah, okay. Mutta mennään ensin, että mikä tämä on. Eli hän tilasi ne on graniittia. Ne löytyy kohtuulähältä Atlantaa, Georgiassa. Semmoiselta pellolta, tien varresta. 4 graniittipaal, tämmöistä niin kuin, mitähän ne olisi jotain vajaa 10 metriä korkeita. Yhteispaino oli vähän päälle 100 tonnia. Joo. 100 tonnia. Joo. Joo. Ja ne 4 kivipaalin päällä on vaikka 5. kivipaasi. Ja siinähän on siis silleen, että se on laitettu niin, että kun aurinko nousee keskikesällä, niin se jotenkin paistaa läpi siitä. Sitten siinä sen katossa olevassa kivipaadessa on just semmoinen reikä, että kun katsoo tyyliä keskiyöllä taivaalle, näkee pohjan tähden siitä reiästä. Jotain tämän tyyppisiä juttuja siihen oli. Niin kuin, että siinä oli tiettyjä tällaisia, mitkä niin kuin viittaa siihen, mitä esimerkiksi kun pyramideissähän on ollut tämmöisiä featureja, että niin kuin on reikiä, jotka osuu suoraan sinne Faaraan kammioon, keskipäivän aurinko paistaa sinne keskikesällä, tämän tyyppisiä juttuja, koska niin kuin, astrologia oli iso juttu antiikin kulttuureissa. Myös niin kuin, esimerkiksi Pohjois-Amerikassa ja Kiinassa. Kiinassa on oma astrologiansa ja Majoilla oli oma astrologiansa. Ja se on niin kuin ollut iso juttu joka puolella maailmaa joskus aikanaan. Silloin kun tähtitaivasta on selitetty niin kuin, yleensä ottaen tavallaan niin näin niin kuin erilaisilla hahmoilla, joita siellä asuu, ja että jumalat ja näin edespäin on niissä tähdissä ja tämän tyyppistä, niin tässä on nämä astrologiset symboliikat tuotu siihen, ja sitten siinä on 10 sellaista kehotusta, onko se nyt 8 kielellä? Joo, ja kielet oli, mitä siinä oli, englanti, hebrea, arabia, olisiko siinä ollut egyptiläiset hieroglyfitkin? Saattoi olla, venäjän kieli oli kans. Olisiko sitten ollut kreikka ja Kiina? Joo, joku, Kiina siinä oli kans. Joku Kiina, mä en muista mikä. Joo. Kiina se oli. Onko se kantoni vai mandariini? Mutta... Ihan kuin siinä olisi ollut, että se oli joku ancient Chinese vai mikä. Okei, eli muinaiskiinalla jotenkin. Niin, tai joku, että siinä ei lukenut mun mielestä mandari eikä kantoni, vaan siellä Wikipedia-artikkelissa, vaan joku Kiinan kieli. Kuten... Onko se simplified Chinese sitten? No vaisiko se ollut sitten simplified Chinese sitten? En ole ihan varma. Joo, mutta et 8 kielellä nämä 10 käskyy. Tämä ja käskyä, kehotusta. Niin. Ja tai suositusta. Suositusta ne ehkä on, joo. Ja ne on herättänyt, koska siellä suosituksessa muun muassa se ensimmäinen on just se, että maailman populaatio pitäisi pitää alle 500 miljoonan. Niin kyllähän tommonen aiheuttaa aika nopeasti niin kuin sen, että lähtee tämmöiset salaliittokehät, kun tämmöinen niin kuin New World Order -salaliitto homma on se niin kuin, että Bill Gates yrittää rokotteilla eugenisesti tappaa. Siis, ja kun me puhuttiin siitä Alex Jonesista viime jaksossa, niin Alex Jonesin se Endgame on käytännössä niin kuin salaliittodokumentaari siitä, kuinka
pääosa maailman väestä pitäisi niin kuin tämän huipulla olevan tämän niin sanotun Illuminatin tai mitä tahansa ne onkaan, niin niiden mukaan pitäisi tappaa pääosa maapallon väestöstä ja orjuuttaa loput. Niin tuommoinen 500 miljoonaa kuulostaa just siltä, no sehän olisi tässä vaiheessa enää 8-16 osa maailman väkiluvusta. Niin kuin tämä onkaan miettiä, että illuminaatti, jos ajattelee, että milloin se nyt taas olikaan keksitty? Bayerin illuminaatti perustettiin, se oli aidosti olemassa vuodesta 1775 johonkin. Oliko silloin vielä 500 miljardia ihmistä? Hyvä kysymys. Mä lähinnä vaan ajattelen siis sitä, että... Ei varmaan ollut. Kyllä mä epäilen, että maailmanpallon väkiluku oli miljardeissa vasta joskus 1800-luvulla. Niin, että tai kun siinä kilpailussa lukee, että... Tai kun siis se, mikä ainakin siinä Wikipedia-artikkelissa oli joku tavallaan spekuloinut, että se olisi niin kuin ne kehotukset niin kuin kolmannen maailmansodan jälkeiselle. Niin, että ajalle. Kun on... Sitten kun tulee se iso tuho, niin sitten niin, sit kun siitä jälleen rakennetaan... Niin sitten, että no niin, okei, nyt ketkä otte nyt, niin pitäkää nyt vaan oikeasti se väkiluku alle 500 miljardin, niin ja kaikki tulee olemaan... Niin ja eläkää luonnon kanssa hyvin. Ja niin. Ihan siis järkeviä kehotuksia, niin kuin just se, että niin kuin välttäkää turhia lakeja ja turhia virkamiehiä, tämän tyyppisiä. Mitkä nyt on ihan hyviä kehotuksia siis sille. Ja se on just harmoniassa luonnon kanssa ja tälleen näin. Mutta harmonia luonnon kanssa on suoraan saatanasta ja antikristukselta. Joo, ja se, että monethan näistä tämmöisistä niin kuin, fundamentaalista kristityistä tahoista piti sitä niin kuin kilpailijana kymmenelle käskylle. Eli että nämä on niin kuin antikristu. Paljon parempi kuin kymmenen käskylle. No en ota kantaa tämän enempää tähän, mutta tosiaan niin nämä guidestoneit sitten, niin minkä takia se nimi, se r.c.christian oli niin no mä mietin, että siinä on varmaan pakolla niillä kahdella jotain merkitystä, mutta mä en sitä ensin alkaa tutkimaan. Illuminatiakin vanhempi salaseura, joka on oikeasti ollut olemassa, rosikrusiaanit, ja siis on vieläkin olemassa. Itse nykyisin se ei enää salaseura, nykyisin se on vaan niin kuin kuka tahansa voi mennä niiden kotisivuille. Ja Suomessakin oli ruusuristiläisiä, en tiedä onko enää, on varmasti vieläkin, mutta ainakin tämmöinen kuin Pekka Ervasti esimerkiksi aikanaan kuuluisa ruusuristiläinen. Eli ruusuristi kristitty? No ne on, tai... no sanotaan, että se on kristittyä okkultismia. Ei kun siis, tai kun mä mietin siis R.C. Christian, ruusuristi. Joo, siis, eli kun rosikrusiaanit perustettiin, se perustajan nimi oli Christian Rosenkrantz, siis C.R. Ja kun hän perusti sen, niin jähän se ei ollut siis oikea nimi, vaan otettu nimistä varten. Ja hän perusti sen ja sanoi, ja niin kuin niillä oli tiettyjä niin kuin ohjeita. Ja yksi niistä oli se, että kun liityt siihen porukkaan, niin sun pitää muuttaa nimes sellaiseksi, että sun nimikin on joko CR tai RC. Ja kun tää oli just RC Christian, Rosis Crucis ja niin edespäin, niin sen takia, ja ilmeisesti kuitenkin tää oli salanimi, koska ei tiedetä, kuka hän oikeasti on. Huono pläni salaseuralle, että jos se paljastui, niin... Inquisitio pystyisi aika lailla... Niin, kyllä. Etsimään vaan ne tyypit, jotka on R-pistessä. Kaikki on R-pistessä tai C-pistessä. Ihan sama, jos tulee vähän, mikä tämä on collateral damage. Pum. No niin. Jep. Raviolle vaan. Ja nämä ruusuristiläiset oli siis alun perin lääkärien oma veljeskunta ja farmaseuttien ja myöhemmin sitten, tai tämmöisten lääkkeiden miksaajien. Ja sitten siitä myöhemmin tuli niinku yleisesti ammattilaisten, mutta sekin lakkautui siis, tai sanotaan, että se ei koskaan sinänsä lakkautunut, koska niinku se, esimerkiksi kirja, mihin se perustuu, tämä Chemical Wedding of Christian Rosenkrantz, on yhä olemassa, ja se voi, nykyisin tietysti kun sen copyright-aikaa sitten mennyt, niin se voi mennä lukemaan internetissä, kuka tahtoo. Nämä niinku jutut on yhä, mutta nämä oli tällaisia tosiaan enemmän niin kuin puhutaan just jostain salatusta kristillisyydestä tai okkultismista tai esoteriikasta tai hermeneutiikasta tai tällaisista alkemiaa ja astrologiaa ja koko tämä niin kuin helahoito tavallaan, mikä niin kuin salatieteet tai salatieto ja siihen päälle, että ne on niin kuin lääkäreitä ja
läkemiksaajia, eli niin kuin periaate oli periaatteessa aloitettu, että kaikki auttaa sitä ihmisiä. Mutta tosiaan siitä tuli vaan se yhteys sinne niin kuin näihin, ja sitten kun tämä ruusuristiastakään ei ole tyhjä, kun sitten on teosofit, jotka on tämä Rudolf Steinerin, meilläkin on Steiner-kouluja Suomessa, niin Rudolf Steinerin porukka ja Elena Blavatskin porukka, että et siitä on niin kuin se virtaus. Tuossa kun sä nyt kuvaat tuota ruusuristiporukkaa, niin se ei kuulosta miltään Illuminati-pahis seuralta, että minkä takia sen pitäisi herättää niin red flaggeja niin kuin näissä tietyissä piireissä. No nehän kieltää kolmiyhteisen Jumalan ja kaiken tämmöisen. Ai ettei ne ole kuitenkaan kristittyjä sitten vai? No ei ole siinä määrin kristittyjä. Kun, ei, ja sitten se, että ne kieltää esimerkiksi kirkon virallisen selityksen ja niistä pidetään vähän niin kuin niin, että ne pyrkii tavallaan itse olemaan niitä omia messiaitaan, mikä on vähän niin kuin kuuluu siihen filosofiaan tietyllä tavalla. Mikä nyt ei tietenkään, siis kun sun pitää antaa elämäsi Jeesukselle Kristukselle, niin ei missään nimessä niin kuin, nämä ei ole sopivia. Ja tota, ne on myös kirkon virallisesti harhaopiksi nimeämiä, joka ikisen kirkon. No totta kai, kun kirkot vahtii omaa valta-asemaansa myöskin. Niin jos jotkut rupeaa ajattelemaan itsenäisesti kristillisestä doktriinista eikä noudata dogmaa, niin kirkon valta-asema kärsii saman tien. Niin kuin, siihen kuuluu just tämmöisiä juttuja, mutta sen takia ne on aiheuttanut tätä tämmöistä vastareaktioa, ja sitten totta kai kaikki tommonen, no joku salanimellä toimiva tyyppi salaisesti pystyttää jonkun tämmöisen. Itse asiassa siinähän oli oikeasti niinku se, siis siinähän oli jonkin niinku ryhmä taustalla, ja sitten se oli vielä siis selleen, kun se on ne graniittityypit, mitkä se palkkasi siihen, sitä kun sä meinaat. Ei, vaan siis kun siis sehän, tai ainakin tällaista mun mielestä oli niinku spekuloitu, että siinä oli niinku ryhmittyjä, ja se oli vain niinku sen ryhmittymän edustaja, kuka meni tilaamaan sitä. Ja sitten siinä oli jotain, kun se oli mennyt tilaamaan niiltä sitä, siltä graniittifirmalta sitä. Niin ne oli sitä ajatellut, että tämä oli sitten, että tämä on, niin. No lähestulkoon, että heitti sitten jonkun ihan älyttöön summan. Sitten se on, okei. Tuossa on shekki, alkakaa töihin. Ja se oli siis siihen aikaan maksanut yli 50 000 dollaria, mikä varmaan kaiken tämän inflaation jälkeen 40 vuotta niin on aika iso summa, voisi kuvitella. Ei se kyllä miljoonaan dollariin mene. Ei mene, mutta satoihin tuhansiin menee. Joo. Että tota, voisihan sen tarvistaa. Yllättävän halpa. Niin, yllättävän halpa. Pitäisikö meidän tilata joku graniittipaasi? Joku graniittipaasi tuonne jonnekin. Meidän pitäisi kyllä keksiä sitten, mitä me siihen kirjoitetaan. Joo, me pitää keksiä kaikki nämä astrologiset systeemit. Kun, että... Joo, ja paljon puhetta tyhjästä. Kivipaasi tietenkin. Se ehdottomasti. Noniin, tässä, kaikki nämä parhaat meemit näistä jaksoista. Joo, tässä pitää, meidän pitää alkaa kerää rahaa tätä varten. Joo, kyllä ehdottomasti. Joukkorahoitus pystyy. GoFundMe. Että kyllä se jo pitäisi vähentää 100 000 painaa. Jep. Että sitä ihan kuka tahansa teini mene potkimaan nurin. Jep. Mutta Georgian kivipaadet, salaliittoprosentteja. Mun näkemys on se, että se on harmiton. Suurella todennäköisellä. Sanotaan 9% harmiton, 10%, että siinä on jotain ihmeellistä. Todennäköisesti enemmän niin kuin joku tässä eksentrisen joko miljonäärin tai miljonääriporukan, tai tämmöisen eksentrisen rahakkaan porukan projekti. Joo. Tehty lähinnä vähän semmoisena mindfuckina osin, ja ehkä silleen, että no, meistä jäi jotain jäljelle, kun meidän niin sanotusti parhaat ideat on nyt pistetty tuohon kiveen. Joo. Olisiko sulla mitään tuosta vielä, mitä haluat sanoa, vai saadaanko me tähän nyt joku todennäköisyyssysteemi? Keksitty loppuun. Niin. No siis just niin kuin sanoin, niin 90% todennäköisyydellä sanoisin, että, tai yli 90% todennäköisyydellä varmaan sanoisin, että se on tosiaan eksentrisyys, mikä ne on pystyttänyt. Siellä ei ole taustalla mitään satanisteja tai muita salaseuroja, eikä siinä ole mitään, niin kuin, sieltä en löydy joku Thanos, joka haluaa tuhota maapallon väkiluvun. Niin, tai okei. Miten sä tähän 10% sitten sisällyttät? No, sieltä sanotaan, että se vajaa 10%, niin että se on sitten joku tällainen
porukka, jolla on jotain. Ne ei välttämättä, ei tarkoita, että ne välttämättä on niinku vallassa tai mitään, mutta että se porukka, jolla on ehkä tarkoituksena sit niinku aiheuttaa vaikka jotain. Eikä on tavallaan tuhoa tai muuta, että saatavalliset. Niin, on semmoiset päämäärät, jotka ei ole niin kovin miellyttäviä, niin alle 10%, että se on semmoinen. Ja yli 9% kyllä niin, että se on ihan vaan eksentrisyys ja tämmöinen oman muistomerkin saaminen pystyyn. Ja sanotaan, että ehkä mä voin sinne jonkun prosentin heittää vielä silleen, että se on turismin rikosta vilkastuttamiseksi pystytetty. Ja se on se salaliitto. Mikä se oli, Georgia? Joo, Georgian turistiviraston salaliitto. minä voisin heittää tällä kertaa vähän niin kuin vastaavat, kun sä heitit edelleen, 99% kyllä se on niin kuin toi eksentrisyys juttu, ja sitten sen jälkeen tuot turistivirasto. Ai, no toisaalta jos mä menen jenkkelle, niin kyllä mä ajattelen, että mä käyn katsomassa ne, jos mulla on mahdollisuus. Käy kusemassa siihen juurelle. Niin, tai jotain. No. Mut joo, Stonehengen olen jo nähnyt, niin. Joo, minä en yli. Joo, se oli ihan kiva käydä katsomassa, kun Britanniassa pyörähdin. Hmm. Joo, eiköhän me tauon jälkeen jatkamme näillä puheilla, näillä tunnilla. Yes. Ja ihmishuoltotauon jälkeen tosiaan jatkamme tällaisilla, miten sanoisi, puolispekulatiivisilla osin faktoihin perustuvilla salaliittomeiningeillä. Eli seuraavaksi mentäisiin sitten vähän niin kuin yksityishenkilöistä niin ryhmiin. Ja ensimmäiseksi mä voisin nostaa tämmöisen, mikä nyt tiedetään, että tietysti tuolla Harvardissa on olemassa, eli Skull and Bones. Joka saattaa olla kuulijoillekin tuttu, eli nousi parasvaloihin oikeastaan tämän niin kuin nuoremman Bushin, George W. Bushin presidenttikaudella. Ja kun rupesi selviämään, että hetken, että hän ja hänen varapresidentti Dick Cheney on molemmat kuulunut tähän kyseiseen kerhoon. Tämä on varmaan näistä tämmöisistä vastaavista kerhoista tunnetuin. Joo, niitä on muitakin. Joo. Varmaan about jokaisella jenkkiyliopistolla niin on joko omansa tai sitten on tuommoista ehkä verkostumista. Niin, tai just se, että näitä Skull and Bonesinkin ilmeisesti, oliko niin, että Texas, ei, että MS tai jossain tämmöisessä on myös niin kuin heidän jaosto. Mutta että löytyy tosiaan, ja näähän on kaikki siis nimenomaan nämä tämmöiset vähän niin kuin salasemmat, mihin käytännössä ihminen kutsutaan, niin nehän on kaikki niin kuin miesten kerhoja. Joo, tai tuosta, jos ajattelin vielä, että tuohon on helppo nähdä tavallaan, miten tuommoisiakin on tavallaan muodostettu, kun ajattelee sitä jenkin Greek-järjestelmää, missä on niin kuin just no siis nämä, on nämä gamma-gamma-theta tai mitä kaikkea onkaan. Niin kuin nämä tällaisia niin kuin veljeskunnat ja sisarkunnat. Ja nehän on sitten usein myös yli yliopistorajojen. Kyllä. Niin eri yliopistojen, kyllä, just eri osastoja, niin sitten jossain vaiheessa jotkut on vaan todennut, että no, mitäs jos me tehtäisiinkin tällainen salainen. Joo, ja tosiaan toi Skull and Bones on vanha kuin mikä. Juuret johtaa ainakin 1800-luvulle. Ja jenkkiyliopistossa pitää muistaa, että niinku vanha malli siellä oli se, että aristokraatit kävi yliopistoon. Siis rikkaiden maanomistajien lapset ja tämmöiset. Niin silloin oli semmoinen fertiili pohja myös perustaa tämmöisiä klikkejä. Ja siitä Skull and Bonesista siis tiedetään hyvin vähän julkisesti. Tiedetään näitä tiettyjä kuuluisia jäseniä. Heitä on muitakin kuin nämä Cheney ja Bush. Muistaakseni vielä niin, että sen George W. Bushin hallinnossa oli useampi Skull and Bonesissa vaikuttanut, jossain jollain tavalla tai toisella vaikuttanut tyyppi, niin jossain virassa. Ja totta kai sitten tämmöinen, kun yhtäkkiä tuon porukka, joka on vallassa, ja ne on kaikki käynyt saman yliopiston, saman veljeskunnan, niin ruvetaan miettimään, että hetkinen, että onkaan tässä nyt jotain salaliittoa taustalla. Mutta siis sosiaalinen klubi ainakin. Eli se, niinku, mikä on aika selvää mun mielestä, on se, että kun on tällaisia, niinku, miten sanoisi, niinku,
vaikutusvaltaisia ihmisiä ja vaikutusvaltaisia ihmisten lapsia. Mm. Niin on ihan selvä tietysti, että ihminen, jolla on vaikutusvaltaa, haluaa pitää siitä kiinni. Mm. Ja suvut, jolla on vaikutusvaltaa. Että joku Bushien suku, niin ihan jo niin kuin Prescott Bushista, joka oli siis Herbert Walker Bushin isä, niin joka jo 30-luvulla oli merkittävä pankkiiri ja sijoitti rahaa aika moneen paikkaan, muun muassa tuki Hitlerin kansallissosialistista työväenpuoluetta ja sen valtaan nousuu 30-luvulla. Eli poliittisesti lobbas Saksassa siihen aikaan ja juuri niin kuin nimenomaan tätä puoluetta, joka ei nyt ole mikään mairitteleva, mairitteleva tuota fakta Bushien puolesta. Ja tietysti tässä nyt on tällaisia yhteyksiä, niin kuin se, että sitten taas vanhempi Bush, eli George Herbert Walker Bush, joka oli yhden kauden presidenttinä ennen Clintonia, niin hänhän oli CIA:n pomo ennen presidentiksi tuloa. Ja oliko näin, että siinä on ollut muutama, Herbert Hoover oli ollut muistaakseni CIA:n johtaja kansainen pressa kautta, ja muutama on ollut CIA:n presidentti Jenkeissä, mutta että se, että tiedustelupuolelta tulee presidentti. Ja se, että ne molemmat Bushit aloittaa sodan Irakissa ja näitä yhtäläisyyksiä on sitten ruvettu niinku miettimään. Että kuulostaa siltä, että joskus 1800-luvun lopulla joku irakilainen sanoi vähän pahasti jollekin jenkkiaristokraatille ja siitä alkoi tällainen verikosto-sota. Joo, ja tota, no, yllätysöljyynhän näitä on liitetty. Ja se eka persialainen sotahan itse asiassa, niin kuin, sanotaan, että se ei virallisesti alkanut siitä, että tota, niin Saddam Hussein halusi myydä öljyä, oliko niin, että ruplilla venäläisille vai oliko se renninpelä kiinalaisille, mutta kuitenkin, että halusi myydä sen OECD:n dollarin öljyjärjestelmän ulkopuolelta, petrodollarin ulkopuolelta öljyä suoraan, jonka jälkeen niin kuin hyvin nopeasti saapas kyllä. Niin kuin. Toki sitten se syy, minkä takia sinne mentiin, oli Kuwaitin valtaus. No ainakin se, mikä on se virallinen syy mennä, niin Kuwaitin valtio pyysi apua. Ei tavallaan, että mikä on vähän niin kuin ollut se virallinen syy, minkä takia Irak hyökkäsi sitten Kuwaitiin, oli, että Irakhan syytti Kuwaitia niin kuin Irakin rajojen aliporaamisesta. Niin joo. Ja sitten myös tavallaan hintojen polkemisesta, öljyn hinnan polkemisesta. Kyllä, kyllä. Elikkä Irakilla oli paljon velkaa niin kuin Iran sodan jälkeen. Kyllä. Niin että saadakseen taloutta vähän parempaan kuntoon, niin valloitti Kuwaitin, että se sai sen hintojen polkijan niin kuin pois markkinoilta. Joo, ja kuitenkin näin. Ja tota, tosiaan samaan aikaan Saddam halusi tehdä sitä lisätuloa sillä, että myi tämän OECD-järjestelmän ulkopuolelta. Eli tota, OECD on siis kansainvälinen öljyntuottajavaltioiden kerho, joka aikanaan nimenomaan Yhdysvaltain aloitteesta. Niin, järjestö. Niin, onhan se virallinen siis tuottajajärjestö. ja otti siis tämän petrodollarin käyttöön. Ihan siis. Eli tehtiin niin kansainvälinen sopimus, että öljy myydään aina dollaripörssissä. Mikä tekisi tietysti sen, että kaikki valtiot, jotka halusivat ostaa öljyä, joutuivat ensin ostamaan dollareita, joka taas kasvatti Yhdysvaltain niin kuin kansainvälistä valuuttavarastoa aivan hillittömiin määriin. Ja tietenkin, kun oli vaikka niin kuin Yhdysvaltain liittoa, niin se helpotti huomattavasti tätä öljyn ostovaluutan saamista ja näin poispäin. Ja tähän Bushin porukkaan liittyy sitten tämä vuosituhannen vaihteessa oli tällainen superpakki, kun niitähän on siellä ollut. Eli näitä think tank-rahastoja, jotka tukee eri tota, presidenttiehdokkaita. Mikä se on? Presidential Action Committee. Joo. Niin, niin oli tämmöinen kuin PNAC, eli Project for a New American Century, joka oli ihan julkinen think tankki. Ja tota, tuki siis myös George W. Bushin, Dick Cheneyn presidentti pääsyä. Ja heillähän niin kuin agendalla oli, no ne on ihan julkisia dokumentteja.
Heillä on esimerkiksi semmoinen mietintö, jonka mukaan tarvittaisiin uusi Pearl Harborin kaltainen tapahtuma, ja sitten Bush on noussut valtaan, niin vuotta myöhemmin tapahtuu 9-11. Et niinku, yllättäen tämäkin salaliitto sai siitä aika isoa. Mutta tämä kaikki johtaa siihen, että niinku, nämä on sieltä Skull and Bonesista nämä tyypit, että niinku, sitten tietenkin epäillään, että no, tämä Skull and Boneshan olisi sitten semmoinen järjestö, joka olisi koko tämän niinku, Irakin ja Afganistanin sodan ja koko kaiken tämän niinku, taustalla. Tämmöisen yhdysvaltalaisen maailman hegemonian ja muun, että sieltä niin kuin tulisi se koko homma ja tota, myös sitten tietysti epäillä, että se on niin kuin tietysti vain yksi järjestö tämmöisessä niin kuin salaisten järjestöjen verkostossa, johon kuuluu sitten kaikkea muutakin. Muutakin järjestöä, niin kuin vaikka vapaamuurarit. Niin, tai mulle tuli mieleen tuossa noin tämä, että kun on tämä New World Order käsite, kyllä, niin se nähdään nyt semmoisen yhtenä köntsänä tavallaan. Mut sitten on kuitenkin näitä paljon tämmöisiä eri järjestöjä, salaseuroja, niin toisaalta kun kilpailu kuuluu niin paljon sen ihmisluonteeseen tavallaan, siis siihen, että, jep, että se on tavallaan tosi naivia ajatella, että olisi vain vähän tavallaan yksi New World Order, että jostain syystä siellä huipulla olisi kaikki päässyt samaan oltaisiin niin samaa mieltä kaikesta niin, jotenkin, joo. Että, no kun sä sanoitkin se, että se, tämä mikä CNAP, kun se nyt oli. Niin siis PNAC. Joku PNAC. Project for a New American niin, Century. Että sillä olisi ollut jotain omaa vähän niin kuin Amerikan hegemonia. Globaalia hegemonia. Globaalia hegemonia tavoitetta, niin minkä takia se olisi yhteneväinen tämmöisen eurooppalaisen illuminaatti globaalien hegemonia niin tavoitteiden kanssa. Että miksi kuulostaa saksalaiset sen että Bayerin illuminaatissa haluaisi, että jenkit pääsee niin, tähän että hegemonia. Nämä kuulostaa enemmänkin siltä, että se pitäisi olla sitä näitä, sen sijaan, että olisi se yksi New World Order, siellä olisi oikeasti tämmöistä kahakkaa näiden välillä. No siitäkin itse asiassa meidän tässä nyt sitten pitää alkaa tutkimaan tätä ja löytää todistusaineistoa tämän salaisen maailmansodan. Niin. Mikä aina kun tapahtuu joku salamurha, niin miten se kaikki liittyy tähän yhteen, kyllä. Niin, tähän salajärjestöjen maailmansotaan. QAnon, mistä me puhuttiin viime kerralla, niin QAnonhan on just tämmöinen, että se yhdistää kaiken siihen samaan ja ne on niitä globaaleja pedofiiliverkostoja, jotka kilpailee vallasta jotain tällaista. Mutta tota, Skull and Bones, niin se mitä siitä siis tiedetään tosiaan on se, että se on tällainen niin kuin, että kutsuperiaatteella ne on kaikki käytännössä tällaisten niin kuin vanhojen rahasukujen tyyppejä. Sinne ei hirveämmin kutsuta, niin kuin, ei sinne niin kuin se random Harvardiin päässyt kaveri, niin ei sillä ole toivettakaan käytännössä, että se pääsee tuommoiseen jäseneksi. Ja tota, niiden niin kuin toiminnasta ne jotkut epäilee, että on totta kai jotain saatanan palvojia siellä ja muuta, ja kellarissa on veriuhrit käynnissä. Toiset tietysti, että no, tai niin kuin lievimmät on just sen, no se on tietysti tällaista tyyppiä ryyppykerho. Ja siis onhan se sanottava, että jos kuulut tuommoiseen eksklusiiviseen luokkaan, ja olet saanut semmoisen kasvatuksen, niin kuin tämmöiset ihmiset saa, niin onhan se niin kuin kuilu keskiluokan lasten ja näiden yläluokalastenkin välillä jo aivan hillitön. Niin se, että ne etsii porukkaa, jonka kanssa ne pystyy puhumaan samoista asioista, samoista kokemuspohjasta, samasta niin kuin, samalla tavalla ajattelevia tyyppejä. Niin ihan jo se on sellainen yksi argumentti, millä voi sanoa, että minkä takia tämmöinen voi olla olemassa. Ja miksi se on salainen? No just sen takia, että joka ikinen niin kuin fratboy ei tulisi niiden niin kuin ovelle koputtelemaan, että pääseekö mäkin sisään. Ja tuossa kun viittasit vähän siihen, että ei se välttämättä ole mitään ihmeempää ihmisuhrausta siellä tapahdu, niin semmoinen kännissä ja läpällä joku lampaan uhraaminen, niin varmasti tapahtuu, mutta että se ei välttämättä ole, että ne olisi kuitenkaan niin kuin jossain ihan psykooseissa siellä, että uskoisi, että nyt tämän niin, avulla tämä, päästään. Tämä on nyt niin kuin joku valtaan menorituaali. Niin, nyt tehdään tämmöinen niin, siis rituaali, että IFK kuolee. Näillä frateilla on siis myös
nämä niin kuin initiaatioriitit. Että sehän voi nyt olla, että initiaatioriitti voi olla, että sun pitää varastaa joltain paikallista lammaspäivänä lammas ja tappaa se tämmöisessä porukassa. Joka nyt kuulostaa, no, niin kuin meidän tavallisten ihmisten korviin kuulostaa aika hullulta, mutta että siinä puhutaan semmoista porukasta, joka muutenkin on vaikea luottaa toisiinsa, kun kaikki on vaikutusvaltaisia. Niin se, että jos ne niin kuin näkee, että se että kun ne että sut integroidaan siihen porukkaan, että sä oot tehnyt jotain sellaista, mikä on tarpeeksi härskiä ja noloa, ja niin kuin, minkä paljastuminen olisi sulle niin kuin julkikuvalle todella pahaksi, niin totta kai sä integroidut siihen porukkaan, se luottamus saadaan niin kuin rakennettua se, kun jokainen on tehnyt tällaisen initiaatioriitin. Että ei se mun mielestä, niin kuin, se ei ole mitenkään ihmeellinen juttu. Joo, ei, ja sitten jos on nähnyt yhtään amerikkalaiseen collegeen liittyvää sarjaa tai elokuvaa, esimerkiksi Delta-jengi. Joo. Mikä se onkaan se jenkkinimi? En tiedä, kun ei. Et ole koskaan nähnyt vai? Ei. En mä hirveästi katsele elokuvia. No silti. Sehän on 70-luvulta. Sun olisi pitänyt katsoa nuoruudessa jotain. Joku klassikko elokuva. Joo. Animal House. Okei. Okay. Jim Belushi ja... Eli ihan hyvää näyttelijää. Joo, sehän on siis oikeasti... Niin onko se tällainen niin kuin, siis fratboy-komedia? Joo. Se on siis, voisi sanoa, tämän niin sanotusti niiden äiti tai isä. Tai aivan. Siis sillä lailla, että... Ja sitten siinä on just tota fratboy-initiaatio-juttu. Ja siitä hyvää läppää ja kaikkea. Varmasti tämmöstä. Joo. Mutta toi, se kulttuuri siellä on ja tosiaan tämmöiset herrakerhot, niin niitä nyt kuitenkin on. Se on ihan selvä. Ja Skull and Bonesista tiedetään niin vähän, että me ei ehkä lähdetä spekuloimaan siitä hirveästi enempää. Tässä nyt oli varmaan se, mitä... Niin kuin... Ei varmaan tarvitse mitään todennäköisyysjuttujakaan tolle laittaa, koska se nyt on olemassa, mutta että tuskinpä silleen... Tuskin mitenkään niin kuin isolla tavalla vaikutusvaltainen itsessään, vaan enemmänkin se, että minkälaiset connectionit sä siellä teet, niin ne sitten kyllä... tuo vaikutusvaltaa keskinäisen vaikutusvallan niin kuin lisäämistä ja muuta. Eli se, että siellä tapahtuu jotain hämärää, mutta se hämärä ei välttämättä tarkoita, että se on jotain globaalia pedofiilisalaliittoa tai saatanan palvojen uhrausmenoja, vaan että se voi ihan hyvin vaan olla vähän sama kuin kauppakartelit, että siellä nyt sovitaan sitten, niin kuin Suomessakin nyt joskus puhuttiin iltalypsyistä, että tosiaan mennään sinne saunan lauteille ja sovitaan, että kenestä tulee pressa ja kenestä varapressa, että ja näin, että ei se, niin kuin, se ei välttämättä tosiaan se, mutta ne connection, mitä siellä tulee, niin varmasti tuo yhteishyötyä näille tyypeille, ja ei välttämättä ole mitään maailman parasta niin kuin meille tavallisille tallaajille. Mutta siitä voidaan siirtyä sitten toiseen tällaiseen, mikä on paljastunut, tämmöinen kuin Bohemian Grove, joka on myös yhdysvaltalainen. Bohemian Grove on siitä mielenkiintoista, että se yhdistyy Alex Jonesiin. Koska se tyyppi, joka sen kuvamateriaalin, ainoan kuvamateriaalin, mitä sieltä on koskaan vuotanut ulos, on ottanut, on Alex Jones. Ja se oli nimenomaan se, mikä nosti Alex Jonesin kuuluisuuteen, tämä Bohemian Grove-keissi. Ja Jones oli varma jo silloin niin kuin etukäteen, että siellä tapahtui jotain hämärää. Ja sitten se sniikkasi sinne. Se sai, mä en muista keneltä se sai, se on kertonut tämän Roganistan tarinan, mutta se sai niin joltain tyypiltä tuommoisen niin kutsun sinne. Ja pääsi sinne sisään ja vei sinne kameran ja salakuvasi nämä jutut. Se mitä siellä tapahtuu, niin no siellä on presidenttejä. Että esimerkiksi Reagan ja Bush oli siellä. Mainitsin muitakin siis ihan niin kuin isoja nimiä. Ja se niin kuin pääjuttu siinä on se, että se on alun perin se on perustettu itse asiassa siis, oliko se vielä niin, että Mark Twain oli sen perustanut siis 1800-luvulla. Että se oli alun perin niin kuin kirjailijoiden ja taiteilijoiden ja tämän tyyppisten sen retriittipaikka. Ja siitä se vähitellen sitten niin kuin muovautui siihen, että siellä kävi näitä valtaa pitäviä teollisuuden huipulta ja politiikan huipulta. Ja se on salainen juttu, siis sinne ei ihan kuka tahansa pääse. Se niiden pääjuttu on sitten semmoinen niinku yörituaali. Että niillä on semmoinen iso pöllöpatsas, ja se edustaa tätä Molok-jumalaa. Sitten heillä on tämmöinen niinku,
effigy, eli tämmöinen niinku tikuista tehty ihmishahmo, jonka he uhraa tälle Molokille polttamalla tämmössä rituaalissa. Ja tota, siinä tietysti aika monet niinku, aika monella niinku luuliset nousee siinä mielessä karvat pystyyn, että joku Ronald Reagan ja George Bush molemmat on aika semmoisia niinku Southern Baptist kristitty porukka, olen hyvä Jeesuksen seuraaja, katsomilla on risti kaulassa, ja sitten ne on siellä uhraamassa jotain tuollaista niin kuin lahjaa Molokille, joka ei nyt ihan osu siihen. Niin kuin. Ei jotenkin. Tämä ei nyt enää kuulunut tähän. On tähän. Siinä vähän niin kuin viisi kirjainta, ja Jeesuksen nimessä on viisi kirjainta, mutta ne ei nyt oikein vaan. Siinä on kuusi, kun siinä on Molokko. Ai se vie silläkin. No sehän menee kaikella tavalla pieleen. 666. Ja muuta sen sellaista. Mut kyllä Molokin kitaan mahtuu. Joo, ja tota, niin se, mitä sitten Bohemian Groveissa tapahtuu, niin okei, tämmöisiä siellä tapahtuu. Siellä tapahtuu sitten muutakin, siellä biletetään. Se on ihan selkeä. Syödään, juodaan, naidaan. Ja käytetään ilmeisesti vuoren kokoinen määrä naidaan, kokaiinia. Onko siellä juna? Presidentillinen juna. Saa ihan uuden käsitteen tämä kyseinen termi nyt. Mutta joo, eli tämä Bohemian Grove on olemassa, ja se tapahtuu ilmeisesti joka kesä. Eli silloin, kun kongressi on istuntotaudella tai senaatti on istuntotaudella ja presidentti on vähän niin kuin kesälomalla ja muuta, niin mä en tiedä, onko istuvat presidentit siellä ollut, mutta ainakin nämä niin kuin entiset pressat siellä on. Ja voisi kuvitella sitten, että tulevat pressat saattaa olla myös. Ja sitten siellä on tätä niin kuin rahamaailman huippua. Eli ei ihan niin kuin tosiaan mikään. Ja siis ilmeisesti taiteilijoita ja tämmöisiä, niin kuin huipputaiteilijoita ja tämmöisiä sinne kutsutaan kanssa. Että siis jotenkin semmoista niin kuin yhteiskunnan kermaa, ja ne menee yhdessä salaa viettämään kesää. Ja tekee tämmöisen, niin kuin, miten sen sanoisi, pseudo- tai niin kuin näytellyn uhrirituaalin. Toisaalta sitten jos mietitään, niin vastaavat tapahtuma joka kesä on nimeltään Burning Man, mikä on sitten vähän niin kuin tavallisille ihmisille vastaava juttu, ja siellä poltetaan se niin kuin ihmishahmo elävältä myöskin, se jättiläiskokoinen sellainen juttu. Mutta tosiaan niin tämä Bohemian Grove oli jotenkin niin kuin jäänyt ihan kaiken ulkopuolelle ennen kuin Alex Jones niikkasi sinne ja toinen nauhat sieltä ulos. Ja sitten kun ne paljastui, niin olihan se semmoinen siis, että monet joutu selittelemään sitä, mutta siihen aikaan tietysti oli internettiä vielä. Joskus Ysärin, no oli sillä ehkä jonkunlainen internet, mutta ei tämmöistä internettiä. Niin kun media pystyi sitten aika pitkälti niin kuin kuitenkin kontrolloimaan sitä. Niin. Se, mikä se narratiivista oli, niin se pystyttiin, niin kuin se damage-kontrolli pystyttiin tekemään tavallaan sille. Ja se pystyttiin vähän niin kuin selittämäänkin semmoisena läppänä. Ei yhtään ihmettelisi, että siellä olisi joku Rupert Murdochkin ollut tai joku vastaava mitä todennäköisesti corporate media. Niin, kuin, niin näitä omistajia ja muita. Niin. Ja mikä, kuka se on se New Yorkilainen, joka omistaa CNN? Se, ei nyt osaa sanoa. En muista sen nimen. Se oli presidenttiehdokkaanakin demokraateilla. Ai siis tämä Bloombergkin. Bloombergkin, niin. Okei. Okay. Niin varmaan sekin tyyppi, kun nämä niin kuin voimahahmot siellä pyörii sitten, niin se jollain tavalla tietysti tekee siitä helpompaa siitä. Ja tietysti tämä koko public relations game, tämmöinen niin kuin julkisuhteiden hallintapeli, mistä voidaan joskus vaikka puhua omassakin jaksossa, mutta alkoi jo hauskasti, kun sitä alettiin tutkia, se oli Edward Bernays, joka sen oli sen tavallaan niin kuin isä tämmöisessä angloamerikkalaisessa maailmassa. Voisi sanoa, että hän otti ehkä oppeja jonkin verrankin Heinrich Himmleriltä, koska Natsi-Saksassaan tämä julkisuhteiden hallinta oli todella tärkeä osa niin kuin valtionhoitoa ja se propagandakoneisto, mikä siihen kuului, totta kai myös Neuvostoliitossa. Mutta Edward Bernaysin, tämä on pieni sivupolku, mutta Edward Bernaysihän oli tämä kaveri, joka sai naiset polttaa tupakkaa, kun se rupesi kutsua sitä freedom torchiksi. Että sitten kun sä oot itsenäinen nainen, sä poltat tupakkaa ja
se on niinku myy feministeille käytännössä tupakoinnin tämmöisenä niinku kapinana perinteistä naisroolia vastaan. Ja tota, tämän tyyppisiä stuntteja, eli erittäin hyvä julkisen mielipideen hallinnassa. Ja hänellä on sellainen klassikkokirja, mitä luetaan vieläkin mainonnan alalla. Mutta tosiaan niin Bohemian Groveista, niin tämän enempää siitä ei tiedetä, koska kukaan ei puhu siitä. Siis näistä, jotka siellä käy, niin ne on ihan yhden lauseen kommentteja, mitä se niiltä saa tulos siitä. Tyyliin, että joo, no olin ja meillä oli hauskaa tyyliin tämän tyyppistä. Ja kun taas päästään siihen, no kun me yleensä halutaan hengata suunnilleen samankaltaisten ihmisten kanssa, niin kai se eliitti nyt hengaa keskenään just sen takia, että ne pysty, toisaalta niihin ei pysty rileittämään tavalliset ihmiset ja ne ei pysty rileittämään niin paljon tavallisia. Ja sitten kun sä mietit sitä, että kuinka moni, jos sulla on vaikka 100 miljoonaa omaisuus, niin kuinka moni ihminen, jonka sä tapaat, katsoo sua kävelemänä lompakkona. Niin sä voit olla ihan varma, että kun sä meet sinne Burning Maniin, kun tuonne Bohemian Groveen, niin kukaan ei katso sua kävelevänä lompakkona, vaan ihmiset katsoo sua ihmisenä. Niin se ei ole niin kuin, kun se on vähän näin, niin kuin valtaa pitävät on vähän sellaisia, että sitten se hännystelijämäärä on yleensä aivan hillitön. Ja kun ne hännystelijät ja jeesmiehet ja muut ei ole sulle hyödyllisiä, paitsi niin kuin hyödyllisiä idiootteja, mutta niin kuin ei sillä tavalla hyödyllisiä, että saisi niitä vaikka palautetta tai voisit puhua suoraan tai muuta. Koska niillä on aina joku taka-agenda siinä, ne haluaa tuntea sut. Niin kyllä mä silleen ymmärrän, että minkä takia tuommoinen just on. Ja se, että se järjestetään just lomakauden keskellä ja semmoiseen aikaan, että kaikki nämä niinku tyypit voi periaatteessa käydä siellä. Ja no mulle tuli nyt mieleen sitten tämä Bilderberg tästä. Joka... No se on sitten globaalimpi. Joo, mutta että tavallaan että se kuulostaa just tuolta noin, että siellä oikeasti pystyy puhumaan niin kuin tavallaan. Eli avataanko taustoja Bilderberg Groupista? Olisiko tässä nyt sellainen siirtymä siihen? Eli vuonna 1954 Bilderberg Hotellissa, oliko Sveitsissä vai Hollannissa? No jompikumpi. Jossain näistä Euroopan maista, niin musta se oli Hollannin prinssi, joka sen kutsui kasaan, mutta en mene vannomaan. Paikka, mihin sitten kutsuttiin maailman johtajia, eliittiä eri puolilta. Vähän niin kuin joku voisi sanoa, että se on salainen Davos. Jos kaikki tietää Davosin talousfoorumin. Mutta tämä on niin kuin tämmöinen, että sitä, senkään olemassaolosta ei ensimmäisenä vuosina tiedetty mitään. Jossain vaiheessa siitä tulisi tämmöisiä exposeita. Siis aina kun nykyisin Bilderberg Group kokoontuu, niin jos sen olinpaikka saadaan selville, niin siellä on joku mielenosoitus, siellä on aina. Ja Alex Jones on ollut monen semmoisen kokouksen edessä megafonin kanssa huutelemassa niille tyypeille. Ja ne vierailijalistat jossain määrin on julkisia aina välillä. Siis ne ei itse julkista niitä, mutta totta kai kun joku tulee limusiinissa tulossa ja nähdään, niin voidaan pistää, että tämä oli siellä. Mikä on mielenkiintoista, että siellä on 3 vuonna käynyt Ylen uutisten päätoimittaja Atte Jääskeläinen. Mun tekisi mieli kysyä, että eikö siellä puhuttu mitään sellaista, mikä olisi Suomen kansan tarpeen tietää niin paljon, että Ylen uutisten päätoimittaja vaikka kertoisi meille, että olisiko siellä nyt jotain sellaista, niin kuin, onko se niin kuin Mandelin you know, niin, päivän arkista. Niin, että kuitenkin niin kuin, se ja sitten siellä, no jenkkipressat, Suomen pääministerit, ainakin Esko Aho ja toi Eero Heinäluoma on ollut näiden listojen mukaan siellä. Ilmeisesti Martti Ahtisaari on ollut joskus Sysärillä siellä. Et näitä niinku, tämän tyyppisiä nimiä, ei tämä täsmäärin yhdisty Suomeenkin. Et kun täällä on tämmöisiä nimiä, niin kuin just tämä Jääskeläinen ja nämä muutama poliitikko, en jotenkin ihmettelisi, että jos Suomesta niinku melkein joka pääministeriä ja presidentti ainakin olisi jollain tavalla yritetty houkutella sinne mukaan. Siitä sitten sanotaan, että siinä on pari tällaista niin kuin julkisempaa taustatahoa, jotka siellä jollain tavalla häärii mukana. Toinen on tämä trilateraalinen komissio, joka on think tankki. Ja tämä on tämmöinen Japanin, Euroopan unionin ja Yhdysvaltojen välisen yhteistyön
vähän niin kuin länsiblokin yhteistyön think tankki. Ja sitten on tämä Council on Foreign Relations. Suomessa toimii heidän haaransa nimellä ulkopoliittinen instituutti. Mutta se on jenkkirahoitteinen think tankki ja tosiaan levinnyt Suomeenkin. Toimii jossain noin 30 maassa. Niin ilmeisesti nämä on jollain tavalla siinä Bilderberg-kokouksen taustalla jossain määrin niin kuin järjestämässä sitä ja järjestämässä niitä osallistujia, jotka sitten tulee näistä niin kuin Euroopan maista ja ne on, se on niin kuin lännen oma juttu kuitenkin, että siellä ei ole niin kuin esimerkiksi venäläisiä tai ainakaan ei tietojen mukaan tai kiinalaisia. Mutta sitten taas niin kuin japanilaiset, eteläkorealaiset kyllä. Eli tämmöinen niin kuin länsiblokin oma pieni salainen herra kerho. Bilderberg Groupista nyt löytyy jo, se on sen verran julkiseksi tullut, että siitä löytyy jo Wikipedia-sivut ja muuta, että siitä voi ihmiset kyllä hakea tietoa aika helposti itsekin. Mutta kyllähän se niinku hämärää on, että siellä käy tällaisia medianimiä niinku päätoimittajia jostain isoista uutislähetyksistä, ja silti siitä ei niinku julkaista oikeastaan yhtään mitään. Niin kyllä se, niinku se nostaa karvoja pystyyn kuitenkin jossain määrin. Koska oletettavaa on, että jos tuon tasoiset ihmiset on yhdessä, ne puhuu politiikkaa ja ne puhuu taloutta. Koska ne on ne asiat, mitkä kiinnostaa niitä, ei ne olisi muuten niin kuin huipulla näissä aloissaan. Niin. Et ainakin näin mä sen näkisin, koska me puhutaan näistä niin kuin muutenkin kaikissa näissä podcast-asioista. Ei ehkä yleensä salaliittoteoroista, tämä on meille oikeastaan aika, niin kuin tämän podcastin ulkopuolella aika harvinainen aihe, me puhutaan yleensä just näistä tietoisuus- ja vapaa-tahto ja tällaisista jutuista paljon. Mutta että se just, että kun ne on asioita, jotka kiinnostaa meitä, me puhutaan niistä, niin voisi kuvitella nämä ihmiset, että eihän ne toisi niin kuin omalla alalla huipulla, jos ne ei olisi kiinnostaa. Niin, mutta kun mä mietin vähän, että tai siis toi, kun sä sanot vähän tohon tyyliin, että just eikö se nyt mitään puhuta semmoista, mikä voisi niin kuin Jääskeläinen kertoo, että se on kiinnostunut Suomen kansalaiset. Niin siinä on ehkä sellainen pieni olettamus, että siellä tavallaan tehtäisiin tyyliin semmoisia päätöksiä. Mutta siellä tuskin ei, niin kuin virallisia päätöksiä tuskin tehdään. Niin, että koska siellä ei tehdä tavallaan mitään päätöksiä, mikäkin voisi kiinnostaa Suomen kansaa, niin sitten se on vähän niin kuin sellainen, että joo, siellä voidaan keskustella ihan mitä vaan tavallaan, mikä niin. Tavallaan voisi kiinnostaa Suomen kansaa sitten, jos se etenisi politiikaksi kyllä. Tai lainsäädännöksi tai tällaiseksi näin, mutta että niin kauan kuin että se olisi enemmänkin just vähän niin kuin tuollaista keskustelua. Ja niin, ehkä ne niin kuin asiat, mistä siinä eniten itse kelaa, niin just semmoinen insider trading, tämmöinen niin kuin sisäpiiri tradeaus, kauppakartellit ja poliittiset, niin kuin, miten voisi sanoa, just poliittiset liittoumat, jotka ei ole julkisia ja tämän tyyppiset. Niin mutta sitten se on varmaan, että jos siellä jotain tuollaistakin olisi, niin sitten siellä olisi sellaisia klikkejä, mihin niin kuin, jos tuollaisista alettaisiin keskustelemaan, niin varmasti katsottaisiin ympärillä, että joo, eipä ole muuten tuo Jääskeläisen Antti tuossa kuuntelemassa, että nyt voidaan puhua näistä kartelleista, sopia näitä kartelleja. Jep. Et, niin, kyllä ne media-edustajat niissä pöydissä kyllä varmaan istuisi sitten. Tai luulisi, että siellä on siis, että pystyy niin kuin menee johonkin huoneeseen, sulkee ovet ja sitten keskustelee siellä on, jossain polkassa rahassa. On kabinetit. Niin. Ja sitten se, että siis siellä pidetään ilmeisesti kuitenkin esityksiä ja, joo, ja että, puhutaan, niin kuin, puhutaan vaikka geopolitiikkaa. Tuskinpa taas on mikään New World Order, että no niin, tässä nyt levitetään tätä rokotetta ja saadaan väestö sinne alle alle puolen miljardiin. Että. Niin. Joo, siis tämän tyyppinen salaliitto se nyt tuskin on. Ei se eikä se niinku, kun se on nytkin nyt jo se niin julkinen kuin se onkin. Et niinku. Niin, tai ehkä siinä onkin jo vähän niin kuin se tavallaan, että se mikä siinä mahdollisesti huolettaa on just siis se tavallaan, että kun me ei tiedetä oikeasti, mistä siellä puhutaan. Niin. Mutta ja sit, jos me tiedetään se, että ne ihmiset, jotka siellä käy, niin niillä on ihan hillitön määrä valtaa. Niin, mutta että jos oikeasti joku pääsi nauhoittamaan ne kaikki puheet ja julkaisisi ne. Niin, vaikka ne esitykset, mitä siellä pidetään.
niin tai, ne ei välttämättä olisi tavalliselle ihmiselle edes kiinnostavia. Niin, tai yleensäkään selle, että ei olisi nyt mitään sensaatiouutisia niissä tulossa. Mm. Niin kuin, että niin, olisi vähän selle, että WikiLeaksikin katsoisi selle, että no vittu, jaksaako näitä edes nyt julkaista, kiinnostaako nämä vittu ketään? Niin, ja siis kun siellä voi olla ihan kaikkea niin kuin skillshareja ja tällaista, että niin kuin, mitkä metodit toimii vaikka julkisuhteiden hallinnassa tai poliittisessa mainonnassa tai niin, että missä tahansa tällaisissa jutuissa. Että se, mä, niin kuin, mä pitäisin ehkä vähän niin kuin todennäköisempänä sitä, että se on jossain määrin kuitenkin arkinen. No sanotaan, että joo, ja just senkin takia ehkä, että se on niin julkinen kuin se on, niin ei kuulosta, että kai ne olisi niin kuin lopettanut sen ja perustanut jotain muuta sen tilalle, jos, niin. jos ne olisi joku illuminaatti. Että Bilderberg-boss on vain nyt sellainen marionetti. Niin, tai mikä tämä on? Fasadi, joo. Sille, että siellä pystytään sitten niin kuin kutsumaan nämä päätoimittajat mukaan, ja ne on siellä. Ja sitten voidaan nähdä Alex Jonesit päästään huutelemaan siihen megafoniin niin. sinne ulkopuolelle. Ja siellä jaetaan niitä salaisia kutsuja. Että niin, aivan. Syöpä tämä pilleri, ja sitten näet tuossa silmiin edessä videossa, kun pitää tulla ja milloin. Ja jep. Siellä saa sen punaisen pillerin. Kaikki muut saa sinisen. Ai. Mutta joo, siis sanotaan näin, että iso todennäköisyys sille, että siellä ajetaan omaa etua on, mutta pieni todennäköisyys sille, että se on minkäänlainen maailman hallintajärjestö, niin se on silleen niin kuin, aika selkeästi se musta, jos nyt pitäisi näitä prosentteja niin kuin laittaa, niin en sitä harmittomaksi kuvaisi kovin. Sekin on musta aika pieni mahdollisuus, että se on harmiton siinä vaiheessa, kun se porukka on tota luokkaa. Mutta se, että se on niinku aidosti jonkunlainen yhtenäinen klikki, joka ajaa samaa agendaa, niin sille tai ehkä se on... mä sanoisin varmaan, että se täysin harmiton ja sitten semmoinen täysin nefarious, mikä se olisikaan suomeksi, pahan suopa tai sellainen, niin. Niiden todennäköisyys on about yhtenäinen, sanotaan ehkä 5%. Niin, jos sitä. Ja sitten se, niin. Sit semmoinen tavallaan enemmän tai vähemmän neutraali on niin se 90%. Niin, että se just, että kun niin kuin jo todettiin, että jos ihmiset haluaa kaltaistansa seuraa, ja se porukka, joka on niillä leveleillä vallassa eri, oli se sitten mielipidevaltaa niin kuin päätoimittajilla, tai oli se sitten niin kuin poliittista valtaa niin kuin näillä huippupoliitikoilla, tai oli se taloudellista valtaa niin kuin näillä talouden niin kuin isoilla tekijöillä, niin niitä ihmisiä on vähän, ja et kun löydät sellaisen tyypin, joka ymmärtää sinua, kun puhut niin kuin omasta elämästäsi, niin on vähän. Niin siinä just on se ehkä mikä tuo sen. Mutta tosiaan tämä on ihan kiva tuoda esille musta niinku suomalaisessa podcastissa suomalaisille tyypeille, että hei, tämmöisiä tyyppejä niinku Jääskeläinen ja mun mielestä joku Hesarin päätoimittajakin siellä on ollut. Ja myös niinku suomalaisia poliitikkoja ihan todistetusti on ollut siellä. Eli niinku tulee tiedoksi, että tämmöisiä on olemassa. Mut tosiaan, ja sitten se, että nämä trilateraalinen komissio ja sitten tämä Council on Foreign Relations tai niin kuin Suomessa ulkopoliittinen instituutti, niin se on hyvä myös ihmisten niin kuin ymmärtää, että kun ulkopoliittista instituuttia siteerataan tosi useasti mediassa, että se ei ole niin kuin akateeminen instituutti, vaan se on think tank. Tämä on sellainen, mikä musta olisi hyvä ihmisten niin kuin tajuta. Ja se on nimenomaan jenkkimieleinen, jenkkirahoitettu think tank. Sen niin kuin ymmärtäminen, koska ulkopuolinen instituutti kuulostaa siltä, niin kuin se olisi niin, joku se, politiikan se, tutkimuksen niin, laitos. Niin, tai se pitäisi olla se nimi, se Amerikan ulkopoliittinen instituutti. Niin, tai just joku niin kuin, muu kuin instituutti, koska instituutti tuo mieleen nämä Suomessa ainakin suomen kielessä nämä niin kuin tutkimusjutut ja sen. Niin kuin, ja ei siinä niin kuin, varmasti se, että löytyy asiantuntemusta aivan hillittömiä määriä ulkopolitiikkaa, geopolitiikkaa ja tämmöiseen. Sitä mä en epäile pätkääkään. Että ne, tommoisen paikka ei palkkaa ihan turhia jätkiä. Mutta kun se on kuitenkin niin iso ja pitkään toiminut ja niin kuin hyvin rahoitettu porukka. Ja onhan siis niitä muitakin vastaavia. Mä en muista, mikä se sosiaalidemokraateilla on oma tämmöinen Euroopan laajuinen instituutti kanssa. KGB. Stasi.
No joo, ei, mutta mä oon Brysselissä käynyt niiden päämajassa. Meillä oli siellä Euroopan vihreiden nuorten taloustiimin kokous, niin nämä tarjosi meille tilaa tämä Euroopan sosiaalidemokraattinen think tank, jonka nimen olen unohtanut. Mutta ne tekee siis tämmöistä vasemmistolaista vaikuttamistyötä vastaavalla tavalla kuin toi ulkopoliittinen instituutti ja sen muut jäseninstituutit tekee sitten niin kuin käytössä oikeistolaista tämmöistä. Mutta niin, tämä salaseuroista varmaan tähän väliin, tuleeko niitä nyt muita oikeastaan mieleenkään. No tietysti voi jostain vapaamuodosta olisi puhunut, ne on jo niin väsynyt aihe mun näkemyksen mukaan. Eräänkin, en nyt halua nimeä mainita, mutta erään vanhemman tyypin, jonka tunnen, niin kommentti oli se, että siellä on enemmän jalkoja kuin hampaita. Eli ne on niin vanhentunut pystyyn koko järjestö. No itse asiassa niiden virallisten sivujen mukaan jäsenmäärä kasvaa koko ajan, mutta vapaamuurit on niin out in the open. Suomessa on, Helsingissä on vapaamuurarin museo. Voi olla, että ne rekryää vanhaan kodissa niin hyvään tahtiin, että tuo pätee vielä, että jalkoja enemmän kuin hampaita. Joo. Mutta niin vapaamuurarin museo löytyy Helsingistä. Siellä niistä löytyy paljon tietoa. Redditissä on Freemason subredditti. Dementia-osastolta käy hakemassa vähän allekirjoituksia, että hei, haluaisitko liittyä tällaiseen? Niin sanotut salaisuudet on tullut jo ilmi niin pitkä aika sitten, että ei ehkä tarvii mennä tällaisiin. Joo, mut mitäs me muuta haluttaisiin tässä jaksossa? Tässä oli muutama idea. Tämä suomalainen poliittinen salaliitto tuosta muutaman vuoden takaa. Mistä me keskusteltiin? Euroliittymissä. Ei, kun joo. Perussuomalaisten hajoaminen, totta. Sehän on aika selkeä, niin kuin, että sitä siniset puoluetta ei varmaan polkaistu pystyyn niin kuin yhdessä ihan yössä. Ihan hetken mielenjohtajassa, niin. Joo. Ja se kuitenkin syntyi käytännössä suunnilleen samana päivänä, kun varmistui, että Timo Soini ei jatka perussuomalaisten puheenjohtajana. Vaan että Terho ei voittanut. Eikö niin, Sampo Terho ei voittanut. Niin, koska siis Soinihan oli lopunut jo sitä. Niin, ja Soinin tavallaan valittu perillinen Sampo Terho hävisi ja Jussi Halla-aholle ne vaalit. Ja tosiaan sininen puolue yhdessä yössä meillä oli yhtäkkiä kaksi isänmaallista populistipuoluetta yhden sijaan. Ja sitten taas niin kun siniset jatkoi hallituksessa ja perussuomalaiset ei. Ja se on kyllä niin kuin, sanoisin, että siinä on kyllä niin kuin ihan selvä, että se on salaliitto. Ja että tästähän on niin kuin tullut myös julkisuuteen se, en muista minkä, olisiko se Iltalehden toimittaja saanut vähän sisäpiirin tietoa siitä, mitä siellä taustoissa oli tapahtunut. Aivan. Että mun muistaakseni, olisiko tämä kertonut siitä takalukkukaverista, joka oli käynyt siellä, onko Kesärantako se on se pääministeri vai? Niin joo, kyllä. Niin siellä oli siis joku tyyppi mennyt Audin takapaksissa, ettei toimittajat näe. Se oli joku. Niin onko se joku persujen tai niin sinisen tulevaisuuden? Joku näistä tyypeistä se taisi olla. Niin, että käynyt sille jo puhumassa etukäteen, että jos Halla-aho voittaa, niin meidän pitää tehdä tämmöinen keikkaus. Mä en muista itse asiassa, oliko se sen voiton jälkeen kuitenkin, mutta että tavallaan niin kuin semmoista selkeää suhmurointia kuitenkin. Niin. Tätä, kun en nohtaisi ollut useampi vuosi aikaa, enkä ole sitä niin kuin jaksanut tätä varten niin kuin alkaa kaivamaan, että mitä kaikki siellä tapahtukaan kulisseissa luultavasti. Että nyt mennään sille muistin mukaan. Joo, sama juttu itsellä. Että kyllä mä tämän kuulin, mutta ei se niin kuin. Ja mitä siellä oikeasti tapahtuu, tietysti on yhä hämärän peitossa. Koska muuten me käsitellään sitä ensi jaksossa. Niin, ja sitten selleen just, että kuinka kauas tämä Soinin ja Sipilän sopimus juonsi. Että oliko se
oliko se parin viikon juttu vai oliko se jopa parin kuukauden juttu. Niin. Että, koska... Et onko se niin, että Soini on jossain vaiheessa jo niinku käytännössä silloin jo hallitusneuvottelussa periaatteessa sopinut Sipilän kanssa, että joka tapauksessa hän, joka tapauksessa niin, että Halla-aho ei päästetä. Niin, tässä voi, joo, tämä voi olla yleensäkin just se, että siinä vaiheessa, kun viimeistään kun Halla-aho ilmoittautui ehdolle puheenjohtajaksi, niin. Niin siinä vaiheessa oli, että... Niin, voi kuvitella, että hallituskumppanit on siinä vaiheessa vähän ollut sillä, että mitäs nyt. Niin, että koska varmaan, tämä voi olla, että se ei esimerkiksi ollut sit vielä siinä vaiheessa, kun Soini liittyy hallitukseen, että koska, niin, koska hän ei uskonut, tiedetty. Että niin. Kunhan Aho on sen verran introvertti tai sellainen, niin kuin, että sillä ei edes mitään kiinnostusta siihen puheenjohtajan paikkaan varmaan tai jotain tällaista, mutta sitten kun se ilmoittautukin, niin sitten oli sellainen, että ja sitten voi olla, että Sipeläkin niin oli vähän niin kuin soitteli, että hei, mitäs me nyt tehdään, niin. Voi kuvitella, että se on ollut niin kuin hiljaisen hallituskriisin paikka siinä kohtaa, koska musta tuntuu aika selvältä, että niin kuin kokoomus ja keskusta ei olisi halunnut Halla-ahosta todellakaan ulkoministeriä. Eihän ne halunnutkaan. Siis sehän oli päivän selvää, kun siis sehän oli se just, että tässähän oli tämä, että Halla-aho meni tapaamaan Sipilää. Ja sitten oli just, että, joo, että kaikki mitä on hallitusohjelmassa, niin perussuomalaiset noudattaa sitä jatkossakin. Joo. Että Halla-aho ei tarvitse mitään, halua mitään muutoksia. Aivan. Se ei kelvannut Sipilälle. Joo. Eikä kelvannut Orvollekaan. Orpohan kanssa, mitäköhän se, sehän jotain se sanoi tyyliin siihen tyyliin, että kokoomukselle ei sovi, että Halla-ahon ne Halla-ahon edustamat samassa... arvot niin, on niin jotain jotenkin radikaaleja, joo. Että ne ei halua olla samassa hallituksessa. Joo. Jep. Ja olihan Halla-aho niin kuin poliittisesti toksinen niin kuin kaikille muille paitsi sille omalle kannattajapiirilleen. Ja jossain määrin on vieläkin. Nykyisin lievempi jotenkin hahmo, mutta ei vieläkään sellainen esimerkiksi, että vaikka että... perussuomalaiset voittaisi vaalit ja Halla-aho tai olisi voittanut viime eduskuntavaalit, jos Halla-aho olisi tullut hallitusneuvottelija, niin no se olisi... pienempi todennäköisyys, että se olisi saanut hallituksen kasaan. Niin, tai että siinä olisi nyt heti ollut, että vihreät, kaikki vasemmistopuolueet, että no kristilliset on... nyt on ollut samalla hyvä. Joissain asioissa samalla aaltopituudella, joo. Ja... Keskusta on toinen, mikä niin kuin ei selkeästi ole sinänsä arastellut sitä, joo, yhteistyötä. Ja, mut, koska niillä on sitten taas maaseutupolitiikassa. Kokoomus ehkä toisella puheenjohtajalla. Joo, mutta keskustelu on just se, että ne on maaseutupolitiikasta niin samaa mieltä perussuomalaisten kanssa. Koska perussuomalaisten periaatteessa on niin kuin Phoenix-puolue Suomen maaseudun puolueesta, joka oli aikanaan tämä Pekka Vennamon, ei kun Veikko Vennamon. Niin, tai... Pekka Vennamo oli Veikko Vennamon poika, mutta Veikko Vennamo oli se Suomen maaseudun puolueen perustaja. Tai kun siinä, ehkä nyt tällä tangentille voidaan pysyä vähän politiikassa, mutta että joo. Jos ajattelee, että mikä perussuomalaisten nousuakin hyvin paljon selittää, on se, kun tavallaan niin kuin SDP hylkäsi työväen. Joo, niin, ja Kepu hylkäsi periaatteessa osittain maaseudun niin. Köyhät. Niin, sieltä sitten... Näistä kahdesta porukasta. Kahdesta porukasta perussuomalaisten kannatus on noussut. Koska tämä uusi vasemmisto, tämä Nouveau Left, ei missään nimessä ole sama asia kuin se vanha työläisvasemmisto. Ei todellakaan. Ja se vasemmistoliitos on ollut vielä pahempi linjanjakaja kuin demareissa. Koska vasemmistoliitolla on paljon vanhaa korpikommunistikannattajakuntaa niin kuin maakunnissa. Niin se, että Pohjois-Karjalan vasemmistoliitto on aivan eri asia kuin Tampereen tai Helsingin alueen vasemmistoliitto. Koska ne on niin etääntynyt toisistaan tavoitteellisesti. Ja niin kuin Lapissa on näitä kuntia, missä vasemmistolla on, ja Kainuussa, ja Pohjois-Karjalassa, tämmöisiä kuntia, missä vasemmisto on ollut historiallisesti hyvä kannatus. Se on SKDL:n peruja, Suomen kommunistisen demokratialiikkeen, mikä se oli. Niin tämän peruja niillä on ollut iso kannatus niissä kunnissa. Että ne on niin kuin vasemmistolaisia, jotka on ollut radikaalimpia kuin demarit. Ja... Ne lähti samaan vasemmistoliittoon kuin mihin tämä uusi vasemmisto sitten on periaatteessa paljon valunut. Niin se on aiheuttanut siis Suomen vasemmisto ja muutenkin maailmassa vasemmisto. Niin kun miettii jotain Labour-puoluetta Briteissä, että se perinteinen Labour, joka oli näiden, kun konservatiivit valtaa niitä niin kuin perinteisiä Labourin alueita, kun Labour on mennyt niin kuin Nouveau Leftiksi. Että se on sielläkin. Ja sitten tämä Skotlannin kansallispuolue,
joka on periaatteessa sosiaalidemokraattinen puolue, vaikka sen nimi on tommonen, niin sehän on vienyt Labourin kaikki noi paikat käytännössä Skotlannista. Eihän se ollut minkäänlainen voima ennen 2010-lukua niin brittipolitiikassa puolue. Skotlannin parlamentissa iso, mutta ei niinku Britannian parlamentissa. Niin nyt ne on presidentti Britannian parlamentin neljäksi se on puolue. Et niinku, ja me voidaan jossain vaiheessa mennä tähän nouveau left, nouveau right tai tämmöiseen niinku uusvasemmista, uusoikeistoon, koska nehän myös oikeistossa on tapahtunut tämmöistä splittiä. Et kun just vertaa perussuomalaisia kokoomusta. Kokoomus on vanhaa oikeistoa. Niin, tai jos ajattelee tavallaan alt-right, hän niin, on siis niin, sitä kyllä. Uutta oikeistoa, niin. Mutta se meni vaan sitten sinne, sanotaan äärioikealle. Tai siis kun alt-rightikin on vähän silleen, kun se on semmoinen spektri libertaareista fasisteihin. Niin. Ja siellä on kaikkea tätä, kun se on yksi iso lippu joo, tälle kaikelle. Se, mikä siellä vissiin vähän niin kuin kulisseissa vei voiton, oli tämä fasistipuoli enemmänkin. Niin, tai kun ei ne ole yhtenäinen liike. Niin, mutta että siis... Kun se on vaan niin kuin kattotermi tälle kaikelle. Miten se on tavallaan profiloitunut? Niin, kyllä. Miten se on profiloitu myös ulkoapäin? Niin. Se, että sillä yritetään niin kuin vaikka mustamaalata libertaareja, että ne yritetään saada siihen saman katon alle. Mutta sehän on vähän sama juttu, että millä niinku maltillisia vasemmistolaisia yritetään musta maalata toiseen suuntaan, kun ne laitetaan Antifan kanssa saman katon alle. Ja vaikkei ne ole edes arvoiltaankaan yhtään samanlaisia. Niin tässä niinku just, että me voidaan tässä politiikan polarisaatiosta kyllä tehdä, musta tuntuu jakso jossain vaiheessa. Joo, ehkä palataan vähän niinku tähän. Palataan näihin salaliittoihin nyt. Tai jos tämä käydään vähän niinku äkkiä loppuun läpi, toi, mitä tuossa nyt siis, eli luultavastihan siinä nyt siis kävi just tolleen, että Sipilä ja kumppanit Soinin kanssa sopivat tästä näin, että jos Sampo Terho häviää, niin sitten perustatte uuden puolueen ja joo, se jatkaa hallituksessa. Joo, että sen mä veikkaan, että se jossain suht nopeasti tavallaan niin kuin tapahtui sitten se, että ketkä ne niin kuin kosiskeli sitten siihen uuteen juttuun. Mutta kyllä mä epäilen, että siitä oli Soini tietoinen ja Terho nyt oli tietoinen ainakin. On varmaan, muuta. Mä luulen, että siellä on ollut se Soinin lähipiiri on... Niin. On kyllähän ministerit melkein pakosta on ollut siitä tietoisia. Joo, joo, joo. Ministerit varmaan jo. Joo, ja ehkä eduskuntaryhmä joku puheenjohtaja, jos se on ollut. Kyllähän ne siellä puolueen sisällä tietää, ketkä on ollut halla-aholaisia ja ketkä on ollut soinilaisia. Kyllähän se jako on aivan varmasti niin, ollut kohtuullisen selvillä. Sitä kautta, kun ajattelee, ne, ketkä niin kuin silloin aluksi meni niin kuin sit sen toimittamaan sen Simon Elon johdolla sen vähän niin kuin erokirjeen. Joo. Niin kuin, no sehän oli se ydinporukka. Jep. Ja siihenhän oli vissiin joku, montakaan niitä nyt olikaan. Niitä ei kovin montaa enää niin kuin siis sen jälkeen niin kuin vaihtanut. Joo. Muistaakseni, että se oli alle 5 varmaan niin kuin joo. Niistä yhteensä parista kymmenestä. Että siinä oli tavallaan niin kuin se iso ydinporukka ketkä. Mutta se on vaan jännä niin kuin, miten vahva usko niillä oli tavallaan sit siihen, että ne niin kuin, tavallaan selviää siitä poliittisesti. Kyllä. Jos ne olisi tiennyt tavallaan, mitä tuosta käy, ei olisi varmaan lähtenyt mukaan. Kyllä. Et niillä oli niinku ihan sellainen, niinku, että joo, että siis siniset, ne tulee viemään sit sen puolet perussuomalaisten kannatuksesta seuraavassa. Niin. Ja kyllä ne varmaan ajattelee, että ne pysyy niinku viabelina puolueena. Juu. Oliko se kannatus 1,3% eduskuntavaaleissa vai mitä? Joo, siis ihan, että ei niin kuin... Saanko ne yhtään kansalaisuus? Ei. Niin. Ei se on yhtään paikkaa. Että se just, että niinku persut... No ehkä se oli just se vanha totuus, että kun leikit tulella, niin voi palaa. Voit polttaa näpit, ja musta tuntuu, että Soini poltti näpit kyllä. Ja miten se on petturin palkka on? Mikäkään siihen, miten tuo jatkuu? En tiedä. Kuolema. Ahahaha, niin joo. Okei, no poliittinen kuolema tässä tapauksessa. Tässä tapauksessa joo. Joo. Eli tosiaan, mut nyt kun me ruvettiin puhumaan oikeistolaisista ja vasemmistolaisista, niin pitäisikö mennä puhua vanhoista oikeistolaisista? Saksan maalta. Tai siis mehän puhumme itse asiassa saksalaista työväenpuolueesta. Eli hyviä salaliittoepisodeja ei voi tehdä natseja. Vanhoja natseja sieltä Saksasta. Tosin
nythän me ei pysytä Saksassa kuitenkaan. Nyt ei pysytä Saksassa. Natsit eivät pysyneet Saksassa. Koska natsit eivät pysyneet Saksassa sodan jälkeen. No tietysti ensi jaksossa puhutaan Operation Paperclipista ihan varmasti. Mm. Mutta että tässä jaksossa puhutaan niistä natseista, jotka ei mennyt ihan luvan kanssa Jenkkilään, vaan ne lähti Etelä-Amerikkaan. Ja siellä on natsikolonia. Argentiinaan. Argentiina, Chile oli kaksi maata, joissa näitä oli. Ja siellä oli tämä Perón, kun se nyt oli tämän diktaattorin nimi, vai Verón? En yhtään tiedä. Ootan nyt. Se Evitan mies, Evitan aviomies. Okei. Okay. Niin Perón se, oliko se vaan Perón? Niin, no kuitenkin Argentiinan oikeastaan diktaattori otti heidät avosylin vastaan. Muun muassa palkkasi Hitlerin entisen henkivartijan omaksi neuvonantajakseen. Mm. Ja siis Etelä-Amerikassa on tälläkin hetkellä kaupunkeja, jossa kaikki puhuu saksaa. Mm. Jossa siis kotikieli on saksa. Mm. Ja niin kuin esimerkiksi Argentiinan maajoukkueen ringissä pyörii tämmöisiä tyyppejä niin kuin Kranevitter sukunimellä. niin kuin jalkapallossa. Mm. On se, joka joku Schmidtkin pelannut. Että niin kuin siis saksalaisia nimiä rupeaa vilisee ja sitten niin kuin tämmöisissä asemissa. Mm. No korkea-arvoisihan oli tämä Saksan salaisen poliisin johtaja, mikä hitsi hänen nimeni nyt oli, joka lähti sitten, jonka israelaiset sitten löysi sieltä. Mm. Se alkoi Aala se sukunimi, ootas nyt. On historian tuntien tietämys nyt niin kuin kadonnut kyllä päästä, mutta pitäisikö se googlata tässä nopeasti se nimi. No koita se googlettaa, minä kokeilen keksiä katsojille kuulijoille jotain mietittävää siksi aikaa. Tosin en kyllä oikein mitään keksi, että minä voin yrittää arvailla täällä sillä aikaa, että mikä se aalla alkava natsi voisi olla. Se voisi olla vaikka Ausbrecht. Ei se ihan se ollut, mutta eikä se täältä rupea löytymään. Adolf Eichmann. Eichmann. Adolf Eichmann. Lausutaan aalla. Niin, mutta alkaa eellä. Niin, ja kyllä minä olisin tiennyt sen, jos olisit sanonut, että se alkaa eellä. Oli tämä kuolemien enkeli Josef Mengele, joka pääsi sinne pakoon. Eichmann jäi kiinni. Sillä tavalla, että sen poika yritti ilmeisesti iskeä yhtä naista tai sillä, että se oli saksalainen niin kuin nainen. Mm. Mutta se sattukin olemaan Holocaust Survivorin tytär. Sitten kun se oli mennyt myläyttää se oikein sukunimensä tälle tyttärelle, ja sitten se tytär oli sanonut se isälleen, se isä oli se hetki, että nyt kuulostaa aika tutua. Ja sen jälkeen Mossad oli tullut paikalle ja rahannut se Israeliin. Koska siis Perón ei olisi todellakaan päästänyt häntä sinne. Hoiteliko israelilaiset sen itse vai? Joo, Israel 4 kuukauden ihan siis niin kuin nauhoitettu oikeudenkäynti, jossa hänet tuomittiin kuolemaan. Ah, okei, mutta ei mennyt siis tänne Ei mennyt, no Nürnbergia nyt tietysti enää siinä vaiheessa, onko sitä ollut 60-luvulla, kun tämä tapahtui. Ai niin, se oli niin myöhään kuitenkin. Joo, ja sitten vai 50-luvulla. Tai mikä tämä sitten olisi Haakin ihmis. Niin, Haakin tai johonkin sitten tämmöiseen. Niin, mutta Israelissa hoitivat sen. Israelissa hoitivat sen ihan sisäisesti ja hirttivät sen sitten siellä. Joo. Ja näistä nyt ehkä se mielenkiintoisin on se Comunidad Libertad, vai mikä se on nimeltään, mikä on siellä siis Chilen Andeilla, tämmöinen Augusto Pinochetin. Ne teki semmoista yhteistyötä, että se oli tällainen saksalainen orpokodin johtaja, joka oli pedofiili, tiedetään myös, josta tuli kultinjohtaja, joka rupesi keräämään näitä saksalaisia entisiä natseja omaan kulttiinsa, ja ne perusti sitten tämmöisen niin kuin ihanneyhteisön, joka oli kaikkea muuta. Tietenkin yllättäjä utopia muuttui dystopiaksi. Mm. Niin sinne, ja ne teki Pinochetin kanssa semmoisen sopimuksen, että ne toimi niin kuin Pinochetin tämmöisenä kidutusvankilana. Että sen poliittiset viholliset pystyttiin heittämään sinne niin kuin entisille natseille niiden käsiin. Nykyisin se on turistikohde, mikä siinä niin jotenkin hupaisaa. Mm. Pitää linkata se tähän jakson tietysti tuohon, että ihmiset voi käydä tutustumaan. Mutta se on se kuuluisin näistä. Mutta niitä on vieläkin siis sekä Argentiinassa, Brasiliassa, Paraguayssa että Chilessä ainakin. Joo. Niin on tällaisia pieniä saksalaisyhteisöjä.
Ja siellä on siis todellakin natsien perillisiä. Ja kun on esimerkiksi löytynyt niin kuin hylätty kaupunki tai kylä jostain Amazonilta, missä oli sitten hautausmaa, ja se hautausmaan kaikki haudat, niin niissä on natsien rautaristit. Hmm. Niissä hautakivissä tai hauta niissä hautamerkeissä. Hmm. Se on vähän semmoinen, niin kuin, että joo, kyllä tämä taisi natseja olla. Ja ilmeisesti yli 10 000 heitä pakeni sinne. Mm. Eli se on, siis määrä on iso. Ja kun oli jo sympaattiset. Ja sitten myös niitä pakeni Frankon Espanjaa, koska Frankkohan oli natsimyönteinen diktaattori, joka oli vallassa 70-luvulle asti. Mm. Salazarin Portugaliin sama juttu, kaatui 70-luvulla vasta. Ja näähän oli siis hauskaa, kun nämä oli niin kuin NATO-maita, joissa on oikeastaan fasistidiktaattori molemmat. Ei niitäkään niinku siivottu sieltä pois sit kuleksimasta, kun ne oli niinku, sen jälkeen, kun natsit kaatuneet, että joo, me ollaan teidän kavereita, ihan saman tien. Eksäni äiti on ollut nelikkavallan kumouksessa mukana. Siinä on vähän toisaalta se ollut, että jos NATOa perustaessa, niin ei ollut välttämättä niin paljon niin kuin valinnanvaraa, että olisi pystyisi niin kuin rajaamaan sen pelkkiin noihin täysin demokraattisiin tasavaltoihin. Että. Joo. Mutta olisiko tämä nyt meidän jakso tässä? Halutaanko me vielä natseista kertoa lisää? Tämä on varmaan 100% tämä natsien kylät. Niin. Se, että mitä ne on tehnyt siellä, onko Mengele jatkanut kokeitaan ja onko Eichmann ollut Argentiinan salaisen poliisin leivissä, niin kuin väitetään muuten, niin sitä ei tiedä. Mm. Mutta et niin kuin selvää on, että näitä natseja siellä on ollut. Mm. Ja tämä Pinochetin oma pikku kidutuskylä, en itsekään muista senkään perustajan nimeä, mutta senkin voidaan tietysti linkata. Siitä on ihan kiva dokkari, no kiva dokkari YouTubessa. Käy niitä kuvia oli kyllä dokkarissa. Joo, se natsit tietysti tykkäsi tällaista perinteisestä teutoinisesta estetiikasta, niin mutta ei mennä sinne. Tykkäsivät semmoisista kulmikkaista muodoista. Ai. No niin, eli tosiaan nyt ollaan käyty läpi paljon tällaisia salaliittoja, mitkä on, jos on jotain perää, mutta jos ei tiedä, onko ne jollain tavalla oikeasti niin kuin huolestuttavia. Ja tämä on tietysti se, että kyllä kun tuommoista salailua, mitä meissäkin ollaan näissäkin jutuissa kerrottu, niin kun sitä on, niin totta kai se aiheuttaa ihmisille karvojen nousemista pystyyn. Mutta ihan muistutetaan meidän katsojia, siis muistaa se, että on faktat. Sitten on toisen käden kertomukset, jotka on ehkä luotettavia, ja sitten on spekulaatio, johon ei kannata luottaa. Se voi olla viihdyttävä se spekulaatio, mutta se ei missään nimessä ole sellaista, mihin kannattaa niin kuin lähteä mukaan. Eiköhän tämä semmoinen, ainakin mun niin kuin neuvo, jos joku yrittää salaliittoihin tutustua. Ihan sama, mikä salaliitto, oli se UFOt, oli se kuunatsit, oli se niin kuin mikä tahansa, tai Bilderbergit tai mikä tahansa, niin niinku muistaa sen, että siis... Ehkä se tavallaan se, että ei mene sinne syvälle sinne confirmation bias ja echo chamber meininkiin, vaan katsoo, että jos tulee joku vastaan, että no niin, nyt tässä on todisteet, varmat todisteet jostain, niin googlettaa, että okei, debunked vaan siihen perään. Niin. Ja sitten löytyy luultavasti, että minkäs takia sen, että ei välttämättä olekaan nyt ihan niin kuin vesiselvä todiste. Ja mitä muuta? No Michael Malisin hyvä neuvo. Ota yksi punainen pilleri ja älä koko purkki. Jeps. No niin, mutta tähän lienee hyvä päättää tältä illalta ja seuraava jakso taas viikon päästä. Ja siinä sitten tulee, no ei ole kovin järkyttäviä varmasti enää ole, kun monet niistä on aika tunnettuja tällaisia salaliittoja, jotka on oikeasti olleet olemassa, kaikenlaisia kauppakartteleja ja muita, mutta että ne antaa hyvän esimerkin siitä, minkä takia kannattaa vähän kriittisesti katsoa asioita. Joo, eli kiitos kaikille, jotka on taas kerran olleet meidän mukana tällä sanailumatkalla, ja toivotellaan hyvät illan jatkot, päivän jatkot. Yes, kiitti, moi!